No niin, nyt näyttää siltä, meillä on striimi päällä. Hyvää päivää kaikille ja tervetuloa saamelaiskäräjien EU-vaalipaneeliin. Vuoden päivi pohkaittaa ja purespähtin sämetikki EU-valkapaneeliin. Onnemi valkapaneelilla suomakiilii, tai iit-hulkojuvvo, missä vaitalahti äilät resurssahi ja ruuhta ornet hulkojumi, nuote onnemi tuolla tämän tilalasvuota suomakiilii. Tämän tilalasvuotas pahtsa video, man sähtäkähtsä mangel kiittii. Sämetikki YouTube-kanalas. Eli meillä on tänään tässä parin tunnin vaalipaneeli luvassa. Meidän kieli on suomen kieli. Valitettavasti ei ole mahdollista järjestää tulkkauksia saamen kielelle meidän resurssitilanteen takia. Eli nyt tämä tilaisuus on suomeksi ja tästä jää tallenne sitten, jonka voi katsoa jälkeenpäin saamelaiskäräjien YouTube-sivulta. Ja pidemmittä puheitta, niin lähdetään sitten heti kysymyksiin ja otetaan ensin esittelykierros. Esittelen ensin lyhyesti itseni, olen Pirita Näkkäläjärvi, saamelaiskäräjien puheenjohtaja ja juonnan tätä paneelia. Meillä on myöskin mukana saamelaiskäräjien hallituksen jäseniä täällä. Kaikki ei valitettavasti päässeet muun muassa ukonilman ja sähkökatkoksen takia, mutta meitä on monia täällä ja hallituksen jäsenet pääsee myöhemmin ääneen ja siinä kohtaa esittelee itsensä. Mutta olemme tosi iloisia, että niin monesta puolueesta vastattiin meidän kutsuun tulla mukaan EU-vaalipaneeliin keskustelemaan saamelaisten näkökulmasta EUsta. Ja nyt voitaisiin ottaa esittelykierros puolueiden mukaisessa aakkosjärjestyksessä. Ja kysymys on, että esittele itsesi lyhyesti ja kerro, miten teidän puolueen EU-vaaliohjelmassa saamelaiset näkyy. Ja ensimmäiseksi annan puheenvuoron keskustan Satu Jaatiselle, ole hyvä. Kiitos paljon. Mä olen keskustan listoilla sitoutumattomana ja mä en nyt omaa kuvaani tästä näe, että näkyykö se siellä. Näkyy, hyvin näkyy. Hyvä, joo. Ja mä nyt en ole ihan varma meidän puolueen. Mä olen pahoillani siitä kannasta, mutta mä tässä sillä aikaa kun ollaan, niin tarkistan sen vielä. Itse olin 25 vuotta investointipankkiirina Lontoossa. Joskus siinä 2015 heräsi tietoisuus esimerkiksi saamelaisten tilanteesta muun muassa, mitä tuli tuulivoimaan ja kaivoksiin. Ja siitä huolestuin kyllä ihan perusteellisesti. Ja mun vaaliteema on omavaraisuus ja mä olen nähnyt sijoittajat, kansainväliset sijoittajat niiden niin kuin sen voiman markkinoilla ja valtioissa ja mä olen siitä huolissani muun muassa kaivosten ja tuulivoiman suhteen. Ehdottomasti meidän täytyy tehdä asioita ilmaston suhteen, mutta samalla meidän täytyy huolehtia ihmisistä ja luonnosta. Kiitos. Sitten seuraavaksi kokoomuksen Annika Sipola, ole hyvä. Joo, kiitos paljon. Minä olen Annika Sipola, kokoomuksen Lapin ehdokas. Ja minä olen itse syntynyt Sodankylässä, asunut Rovaniemellä melkein koko elämäni ja viime syyskuussa muutettiin sitten puolison kanssa Sallaan. Ja olen ollut sitten Lapin yrittäjillä ja Lapin ELY-keskuksessa muun muassa töissä, että Lapin elinvoimat ja työllisyys ja yrittäjyys on mulle tuttuja teemoja. No, viime syyskuussa tosiaan muutettiin sinne Sallaan, niin sehän on 20 kilometrin päässä Venäjän vastaiselta itärajalta. Ja itärajan läsnäolo näkyy siellä aika lailla konkreettisemmin, mitä esimerkiksi Rovaniemellä. Ja sen takia mulla pääteemana rajaturvallisuus. Varsinkin näinä kriittisinä aikoina niin on erittäin tärkeää, että Euroopan unionissa ymmärretään tämä tilanne ja muut jäsenvaltiot ottaa tämän yhtä vakavasti, mitä me Suomessa tämä tilanne otetaan. Ja koska tosiaan yrittäjyys ja työllisyys on minulle tuttuja teemoja, Lapin elinkeinot, niin sen lisäksi on Lapin 3M, eli malmit, metsät ja matkailu. Ja se ei tarkoita sitä, että niitä haluan lähteä edistämään hinnalla millä hyvänsä, ei missään nimessä, vaan minä haluan ne nostaa keskusteluun ja nostaa myös Euroopan unionissa ne keskusteluun. Ja kysymys oli, että miten meidän kokoomuksen eurovaaliohjelmassa saamelaiset näkyy, niin ne näkyy hyvinkin konkreettisesti. Meidän eurovaaliohjelma löytyy sekä
inarisaameksi, pohjoissaameksi ja koltansaameksi. Ja sisällöllisesti meillähän eurovaaliohjelma rakentuu turvallisuuden, talouden ja kestävän eurooppalaisen elämäntavan ympärille, ja kaikki ne teemat myös minusta koskettaa saamelaisia, että pidetään turvallisuudesta huolta, että pystytään asumaan omilla kotiseutualueilla, pidetään taloudesta huolta, samoin sitten kestävästä eurooppalaisesta elämäntavasta. Mutta kiitoksia. Kiitos. Sitten seuraavaksi Ari Mönttinen kristillisdemokraateista. Kiitos. Joo, kiitos Pirita. Olen tosiaan Ari Mönttinen ja yhteyksissä täältä etelästä. Linkkini sinne Lappiin on kyllä elävä, koska äiti on torniolaisia ja tytärkin on ollut Sallassa töissä pätkän verran. Mutta nyt minä sanoisin, että suoraan varmaan saamelaisuus, siis me emme ole kyenneet siihen, että olisimme kääntäneet ohjelmamme saamen kielelle. Ja sisällössä ei saamelaisuutta sinänsä erikseen mainita, mutta se, mitä me haluamme korostaa, tätä päätöksenteon läheisyysperiaatetta, eli se, että päätökset, mikä on tehtävissä paikallisesti, niin ne tulee tehdä ja koskee paikallisia asioita, niin tulee tehdä paikallisella tasolla. Tähän korostaa nimenomaan saamelaiskäräjien merkitystä. Ja sitten yksi meidän teemamme on myös tämä, että maaseutu täytyy pitää elinkelpoisena ja asuttuna, koska sehän liittyy tähän meidän turvallisuusteemaan, että jos meillä ei ole ketään asukkaita, sanotaan siellä Lapissa tai Itä-Suomessakaan, niin silloinhan se on sotilaspoliittisesti hyvin haavoittuva alue, että nämä näkökulmat minulla tulee ensin mieleen. Kiitos. Kiitos. No seuraavaksi sitten perussuomalaisista Sara Seppänen. Kiitoksia ensinnäkin kutsusta vaalipaneeliin. Hyvä, että järjestetään etänä, niin on mahdollista sitten useammilla osallistua tähän paneeliin. Aika paljon noita kutsuja on tullut, jotka on ihan tämmöisiä perinteisiä paikan päällä läsnäolo vaalipaneeleita. Mutta olen siis tosiaan lappilainen ensimmäisen kauden kansanedustaja, opettajataustainen. Asun täällä Rovaniemellä ja minulla on tällä hetkellä sivistysvaliokunta ja ympäristövaliokunta ja varalla sitten työelämä- ja tasa-arvovaliokunta, ja sillä tavalla varmasti koskettelee myöskin tätä käräjien ja saamelaisten asioita nämä valiokunnat. Olen myös arktisen valtuuskunnan parlamentaarikkojen jäsen, Suomen valtuuskunnan jäsen, ja sitten tällä hetkellä toimin ihmisoikeusneuvottelukunnan puheenjohtajana. Muun muassa näitä. Se, että miten meidän vaaliohjelmassa saamelaiskäräjät tai miten otetaan huomioon, niin nyt on aivan selvää se, että kokonaisuudessaan niin Suomen asema EU:ssa vaikuttaa myös saamelaisiin. Ja voisi ajatella, että nyt vaikkapa tämä EUn tulonsiirto, unionikehitys, mikä on nähty viime vuosina, ja sen osalta tulevaisuus, mitä tulee tapahtumaan, siirrytäänkö takaisin kunnioittamaan EUn perussopimusta, eli sitä, että jokainen maa vastaa omista veloistaan, vai syvennetäänkö näitä tulonsiirtoja, niin vaikuttaa myös saamelaisiin, koska käräjien rahoitus tulee valtiolta, ja on ihan selvää, että kokonaistaloudelliseen tilanteeseen vaikuttaa myös esimerkiksi EU-jäsenmaksut ja sitten tämä velkaantumiskehitys. EUn osalta myöskin meidän ohjelmassa näkyy voimakkaasti se, että eri jäsenvaltioiden erityispiirteet ja esimerkiksi luonnonolosuhteet pitäisi ottaa paremmin huomioon. Ja koska me asutaan täällä arktisella alueella ihan pohjoisimmissa osissa, niin tämä on sellainen asia, mikä myös saamelaisiin vaikuttaa voimakkaasti. Myös yhteydet, tiet, koko se liikennepolitiikka, mitä tehdään tällä hetkellä EU:ssa ja mitä tehdään tulevaisuudessa. Tärkeimpinä on tämä
toissijaisuusperiaate, eli se, että EU ei tule päättää sellaisista asioista, mitkä ei sille kuulu. Ja myöskin sitten tämä läheisyysperiaate, eli että mitä lähempänä asiat päätetään, niin sitä parempi. Eli nämä kaikki asiat näkyy voimakkaasti meidän EU-vaaliohjelmassa ja sitä myöten vaikuttaa myöskin alkuperäiskansojen asemaan. Kiitos Sara. Seuraavaksi sitten Eeva Biaudet RKP:stä. Kiitoksia oikein paljon. RKP:llä olen Eeva Biaudet, siitä on 33 vuotta sitten, kun ekan kerran valittiin eduskuntaan. Mä olen ollut aika kauan eduskunnassa kansanedustajana, yhteensä 25 vuotta, jos mä suunnilleen osaan laskea. Välillä on ollut ihmiskaupan vastaisesta erityisedustajan työssä tuolla Etyjissä Wienissä, ja sitten mä olen ollut vähemmistövaltuutettuna 5 vuotta sitten takaisin Suomessa, ja siinä mielessä saanut ilon tehdä tosi paljon saamelaiskäräjien ja saamelaisten asioiden ja ihmisoikeuksien asioiden parissa töitä. Tällä hetkellä olen suuressa valiokunnassa ja ulkoasiainvaliokunnassa ja lakivaliokunnassa ja sitten vielä Pohjoismaiden neuvostossa ja siellä käsittelen näitä. RKP:llä on vaaliohjelma 3 saamen kielellä ja meillä on myös itse yksi oma paikallisjärjestö, jonka nimi on RKP Saame. Et siinä mielessä. Ja RKPn on hyvin vahvasti kiinni siinä, että haluaa parantaa saamelaisten mahdollisuuksia osallistua päätöksentekoon sekä Suomessa että EU:ssa että Pohjoismaissa ja halutaan turvata saamelaiskäräjien toimintamahdollisuudet ja rahoitus ja muutenkin viedä eteenpäin saamelaisten oikeuksia myöskin kansainvälisesti. Kiitoksia. Kiitos Eeva. Sitten seuraavaksi SDP:stä Viivi Järvelä, ole hyvä. Kiitoksia kovasti ja valtava kiitos kutsusta myös tähän paneeliin. Mä oon tosiaan Viivi Järvelä, mä oon 30-vuotias. Kemissä toimin kaupunginvaltuustossa ja olen myös Kemistä kotoisin. Lisäksi mä oon SDP:n puoluevaltuutettu koulutukseltani biofyysikko ja teen tällä hetkellä väitöskirjaa Oulun yliopistolla. Mulle itselle tärkeimmät teemat näissä vaaleissa on ilmasto ja ympäristö ehdottomasti, nuorten osallisuus ja lisäksi myös sellainen vakaa yhtenäinen toimintakykyinen EU. Ja SDP:n toiminnan keskiössähän meillä on hyvin vahvasti ihmisoikeudet ja ihmisoikeuksien puolustaminen. Ja lisäksi me ollaan eurovaaliohjelmassa painotettu myös voimakkaasti demokratian puolustamista, joka minun nähdäkseni on myös äärimmäisen tärkeä asia saamelaisten oikeuksien kannalta ja aseman kannalta. Me ollaan nähty monessa Euroopan unionin jäsenvaltiossa sitä, että mihin tavallaan se kehitys johtaa, mikäli me päästetään demokratia heikkenemään. Ja väistämättä siellä on vähemmistöjen asema myös heikentynyt huomattavasti tällaisen kehityksen myötä. Edellisen hallituskauden aikana, Marinin hallituksen aikana tuotiin saamelaiskäräjälaki eduskuntaan. Se nyt valitettavasti ei mennyt läpi, mutta SDP kannattaa sitä, että se tuotaisiin nyt mahdollisimman pian uudestaan eduskuntaan ja saataisiin uudistettua se laki. Lisäksi meillä eurovaaliohjelmassa on ilmastopolitiikka ja tämmöinen kunnianhimoinen ilmastopolitiikka yksi kärkiteema. Ja arktinen aluehan kokonaisuudessaan on hyvin herkkä tälle lämpenemiselle ja se on yksi maailman nopeimmin kuumentuvista alueista, mikä myös heijastuu myös saamelaisten asemaan luonnollisesti sitä kautta sitten. Ja SDP haluaa tosiaan tehdä kunnianhimoista ilmastopolitiikkaa, voimakkaita toimia. Halutaan rajoittaa sitä lämpenemistä mahdollisimman pian. Kiitos. Kiitos Vivi. Sitten Vasemmistoliitosta Minna Minkkinen, ole hyvä. Joo, hei vaan kaikille. Olen Minna Minkkinen Tampereelta ja en nyt edes yritä mitään löyhää Lappi- tai Saamenmaan yhteyttä. Olen ihan eteläläinen ja yhteyteni on vierailla. Vuosittain vierailen kyllä Lapissa ja Saamenmaalla. Vasemmistoliitolla näkyy eurovaaliohjelmassa saamelaisuus tietysti se, että meillä on ihmisoikeudet läpileikkaavana koko vaaliohjelmassa, mutta erityiskysymyksenä nostettu siinä, että Suomella on erityinen asema
saamelaisten ihmisoikeuksien edistämisessä EU:ssa. Ja näen sen kyllä äärimmäisen tärkeänä, erityisesti näinä aikoina. Minusta edellisessä puheenvuorossa hyvin tuli esiin se, että demokratia on uhattuna ja siinä ensimmäisenä on aina vähemmistöjen oikeudet, ja itse vähemmistöön kuuluvana niin pidän kyllä äärimmäisen tärkeänä kaikkia ihmisoikeuspohjaista politiikan tekoa. Ja taustasta vielä sen verran, että olen siis tosiaan Vasemmistoliiton varapuheenjohtaja ja työskentelen lastensuojelussa täällä Tampereella. Kiitos. Ja sitten vielä vihreistä Krista Mikkonen. Ole hyvä. Kiitos ja hei vaan kaikille ja tosiaan kiitos kutsusta paneeliin. Mä oon todella Krista Mikkonen, 3. kauden kansanedustaja Joensuusta ja viime kaudella sain toimia sekä ympäristö- ja ilmastoministerinä että sisäministerinä ja silloin tehdä hyvää yhteistyötä saamelaiskäräjien kanssa. Vihreiden vaaliohjelmassa tietysti korostuu vahvasti ilmastonmuutoksen torjunta ja ilmastonmuutoksen sopeutuminen, joka on tietysti erityisen tärkeä kysymys, jos mietitään niin kuin saamelaisten mahdollisuuksia harjoittaa omia elinkeinojaan. Sitten myös nämä ihmisoikeusasiat, vähemmistöjen oikeudet, osallisuus, demokratian vahvistaminen, tämän tyyppiset asiat, jotka tietysti myös saamelaisten näkökulmasta on tärkeitä. Ihan suoraan niin kuin saamelaiset meidän eurovaaliohjelmassa on nostettu esiin siinä, että kun EUn rajojen sisällä näitä kriittisiä raaka-aineiden tuotantoa kehitetään, niin se pitää tehdä alkuperäiskansojen reunaehtoja ja luonnon reunaehtoja kunnioittaen. Meillä ei tällä kertaa nyt listalla ole ketään saamelaista ehdokasta. Meillä joskus on aina ollut, mutta nämä saamelaisten asiat kaiken kaikkiaan on vihreille aina ollut todella tärkeitä. Kiitos Krista ja kiitos kaikille, että olette mukana ja mennään sitten suoraan asiaan. Meidän kysymykset tänään, nämä pitemmät kysymykset, joihin pääsette sitten vastaamaan niin, että pääsette perustelemaan, niin perustuu meidän saamelaiskäräjien 3 EU-vaalitavoitteeseen. Mennään niihin kohta, mutta voitaisiin ottaa lämmittelykierroksiksi tämmöiset lyhyet peukutukset tähän alkuun. Meillä on 5 lyhyttä kysymystä ja ajatus olisi, että niihin vastaa sitten joko peukkua ylös tai alas ja ihan fyysistä peukkua sieltä näyttäen, että ei käytetä nyt näitä digitaalisia peukutuksia. Mutta ensimmäinen väite olisi tämmöinen. EU-jäsenyys on positiivinen asia Suomelle ja saamelaisille. Peukkua ylös vai alas? Kiitoksia. No sitten toinen väite. EU ei tee tarpeeksi saamelaisten eteen. EU ei tee tarpeeksi saamelaisten eteen. Laittakaa silleen ihan siihen keskellä sitä ruutua teidän peukku, ettei se vaan leikkaudu tuossa striimissä. Satun peukku ei ihan näy. Nosta pikkusen ylöspäin. Jes, no niin, nyt näemme. Sitten 3. väite. Saamelaisilla tulisi olla oma meppi, eli oma euroedustaja EU:n parlamentissa. Ari, nyt ei peukku näy. Okei, kiitos. En ota kantaa. Okei, no niin. Sitten 4. väite. Saamenmaan vanhat metsät pitää säästää hiilinieluiksi. Jättääkö Ari tämänkin väliin? No sanon, että en tiedä tarpeeksi niiden laajuudesta, mutta kyllähän siellä pitää elinkeinoakin harrastaa, eikä kaikkia voi pistää suojeluun. Mutta Lapissa Metsähallituksella on suurin osa metsistä yleensä, ja ei niitä kaikkia voi laittaa luonnonsuojelualueeksi. Kiitos. Nyt ei ole aikaa enempää perustella näitä, niin valitettavasti en nyt anna muille puheenvuoroja, mutta sitten viimeinen meidän peukutusasia, niin 5. väittämä on EUn toimenpiteet ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi arktisilla alueilla ovat riittäviä. Yes, kiitos. No niin, nyt ollaan päästy vähän vauhtiin ja nähdään, että ensiajatuksella voi miettiä, että no, onko EU-asioilla ja saamelaisasioilla niin paljon yhteistä, mutta kyllähän niin kuin tästä tuli ilmi, niin on tosi monia aiheita, jotka niin kuin
suoraan liittyy meihin täällä pohjoisessa ja koko saamelaisyhteisöön Suomessa. Ja siinä mielessä EU-keskustelu on hirveän tärkeää myös saamelaisille. Ja varmasti keskustelu sitten vaalienkin jälkeen jatkuu, mutta voitaisiin nyt sitten mennä näihin meidän varsinaisiin kysymyksiin. Ja nämä on nyt sitten tehty sillä tavalla, että jokainen kysymys viittaa saamelaiskäräjien yhteen EU-vaalitavoitteeseen, joita meillä on 3. Ja ensimmäisen kysymyksen esittää saamelaiskäräjien hallituksen jäsen Tauno Lietoff Inarista. Ole hyvä. No niin, tervehdys vain kaikille. Nimeni on Lietoff Tauno ja kolttasaamelainen ja hallituksen jäsen, niin kuin Pirita mainitsikin. Ja yksi näistä meidän EU-tavoitteista on saada pysyvät rakenteet saamelaisten osallistumiselle tähän EU-päätöksentekoon sekä EU-asioiden käsittelyyn Suomessa. Ja kysymys olisi, että miten te puolueena tai sinä toteuttaisit sen, että saamelaiset pääsee mukaan EU-päätöksentekoon sekä Brysselissä että Suomessa. Kiitos. Kiitos Tauno, ja mennään samassa järjestyksessä keskustelun. Satu Jaatinen saa aloittaa. Ole hyvä. Kiitos. Se helpoin tietysti on se, että pidetään saamelaiset tietoisena siitä, miten päätöksenteko edistyy erilaisissa saamelaisille tärkeissä asioissa. Ja sitten otetaan mukaan sinne lausumaan mahdollisimman aikaisessa vaiheessa. Ja mä näen, että kuinka saamelaisten tie on erittäin vaikea. Puhuttiin muun muassa siellä siitä, että jos olisi meppi saamelaisilla, niin siinä on kysymyksenä se määrä ihmisiä. Jos puhuttaisiin alkuperäisasukkaista esimerkiksi, siis mä olen ehdottomasti sen kannalla, että teillä pitäisi olla jonkinlainen edustus siellä. Jos se olisi meppi, niin siinä varmaan tarvittaisiin niin kuin esimerkiksi paskit mukaan siihen, jotta olisi niin kuin tarpeeksi sitä ihmisiä siellä edustettuna, ettei siitä tulisi sitä kysymystä. Toinen mahdollisuus olisi esimerkiksi, että teillä on edustusto Brysselissä, mutta sitä kohti pitäisi pyrkiä, että teillä olisi oma meppi siellä mun mielestä. Mä olin hyvin pettynyt esimerkiksi siihen, kun olin mukana vaikuttamassa EUn kriittisten raaka-aineiden asetukseen, ja siellä oli tämä FPIC, eli se ennakkosuostumuksen periaate kysymyksenä. Ja Suomi ja Ruotsi oli ne, jotka sitä vastusti. Että mä niin toivoisin, että me saataisiin tämä ikiaikainen kysymys ratkaistua niin, että suomalaisetkin pystyvät olemaan sillä tasolla, että me pystymme elämään yhdessä ja kunnioittamaan saamelaisia tulevaisuudessa. Kiitos Satu. Sitten Annika Sipola kokoomuksesta. Joo, kiitos. Minäkin olen kyllä sitä mieltä, että saamelaisilla Euroopan unionin ainoana virallisena alkuperäisväestönä niin tulisi olla oma edustus vähintään. Sitten laitoin semmoisen keskipeukun tuohon omaan meppiin, että minusta se on kyllä perusteltua juurikin, mitä Satu kanssa sanoi äsken, että saamelaisilla olisi oma meppi, mutta justiinsa tulee tämä, että kuinka paljon siellä on sitten väestöä takana sitten, ja onko se riittävä perustelu, niin siitä voidaan sitten kyllä käydä keskustelua, mutta jo samaa mieltä, että sitä kohti tulevaisuudessa olisi hyvä mennä. No miten sitten konkreettisesti, miten pääsisi mukaan päätöksentekoon Euroopassa ja Suomessa, niin minä tykkään tosi paljon silleen, niin kuin käytännön tason toiminnasta ja ajattelusta, ja sitten ehkä pois semmoisista niin kuin yläpilvissä olevista keskusteluista, niin ehkä ihan silleen niin kuin ihmisten kanssa keskustelu ja ihmisiin tutustuminen. Itse on ollut tosiaan Lapin yrittäjillä töissä ja Lapin ELY-keskuksessa, niin kuntien ihmiset on tullut tutuksi. Lapin niin kuin muiden edunvalvontajärjestöjen toimijat on tullut tutuksi, viranomaiset on tullut tutuksi, yrittäjät on tullut tutuksi, niin sitten kun pääsee mukaan siihen keskusteluun ja tuomaan omaa viestiä, niin sitä kautta pääsee myös sitten niin kuin tutuksi ihmisille ja pääsee perustelemaan niitä omia asioita ja sitten pääsee myös vaikuttamaan siihen päätöksentekoon. Että tämä on ihan niin kuin se konkreettinen asia, ja sitten ihan mepeille laittaa viestiä, ja varmasti tätä vaikuttamistyötä saamelaiskäräjät ovat tehneetkin hyvin. Kiitos. Sitten seuraavaksi Ari Mönttinen kristillisdemokraateista. Kiitos. Sen takia alussa en suostunut tähän
tuohon äskeiseen kysymykseen peukuttaan, on se, että tosiaan tunnetilanne, että tiedät tilannetta, että onko siellä kellään muillakaan alkuperäiskansalla tai vastaavilla ryhmillä niin edustajaa. Mä en sitten tiedä, tekisikö se yksi meppi sitä tilannetta yhtään sen vahvemmaksi ja autuaammaksi. Mä oletan, että pitäisi olla muitakin ryhmiä, joilla olisi joku oma valiokunta, jota pitäisi kuulla niissä asioissa, jotka niin kuin alkuperäiskansoja vastaavia niin edustaa, ja sillä pitäisi olla tietty selkeä voimakas painoarvo päätöksenteossa. Ihan veto-oikeutta uskalla ehdottaa, mutta joka tapauksessa. Sitten mitä siihen vaikuttamiseen muuten tulee, niin kyllähän sen tahtoo olla se sama haaste kuin kaikissa muissakin asioissa, että sitä vaikuttamista kun pitäisi tehdä kaikilla tasoilla, ei pelkästään meppitasolla ja parlamentissa, vaan sitten myös siellä lobbaamalla kaikilla tasoilla. Ja sanotaan vaikka niin, että jollain järkevällä systeemillä pitäisi olla semmoinen riittävä resurssointi, että tämmöinen olisi mahdollista myös sanotaan vaikka vähäväkisemmillä ryhmillä. Kyllä siihen aika paljon semmoista poliittista haastetta niin kuin jää just se, että kuinka hyvin sit se tulee kuulluksi kuitenkaan. Se vaan on poliittinen realiteetti. Kiitos. Sitten Sara Seppänen perussuomalaisista. Ole hyvä. No niin, kiitoksia. Ehkä kommentoin ensiksi Suomen tilannetta. Oliko, että siinä kysymyksessä oli muotoiltu, että miten Suomessa myöskin ääni tulee kuulluksi, niin mielestäni erittäin hyvin. Eli meillähän oikeastaan voisi sanoa, että jos mietitään vähemmistöjä vaikkapa valiokuntakuulemisissa ja lainvalmistelussa, niin kyllä niin kuin saamelaiset on erittäin hyvin edustettuina ja ääni pyritään niin kuin saamaan kuulemaan asiassa kuin asiassa. Ja jos ajatellaan nyt vaikka tätä IONKia, niin siellähän meillä on pysyvä edustus nyt sitten myöskin saamelaiskäräjiltä ja ohjataan sitä kautta ulkoministeriötä. No sitten se, että pitäisikö olla oma meppi, niin en tiedä tarkoitetaanko tässä nyt, että olisi kaikkien saamen kansojen yhteinen meppi, esimerkiksi Ruotsin kanssa, vai ihan vain Suomella omaa, koska meillähän on vain 15 meppiä, eli se on todella vähän, niin siinä en näe, että ainakaan niin kuin yhtä paikkaa voitaisiin antaa sitten pelkästään saamelaisille, että eihän meillä muillekaan vähemmistöille ole omia meppejä erikseen, että kyllä se täytyy tulla sitä kautta, että suomalaiset mepit hoitavat niitä myöskin saamelaisten asioita. Mutta ehkä tuo on niin kuin pohdittava asia, että jos se olisi sitten yhteinen esimerkiksi Ruotsin kanssa, niin tämmöinen, tai onko se vielä, että sinne lisättäisiin sitten yksi meppipaikka, niin tämä on eri asia. Mutta ehkä kaiken kaikkiaan niin EU:ssa arktinen politiikka on ollut tämmöinen niin kuin sokea piste, että eihän EUlla ole omaa arktista ohjelmaa ja tämä pohjoisten asia on niin kuin hyvin huonosti sillä tavalla hoidettu, että ei ole strategiaa. Ja jos me ajatellaan nyt niitä turvallisuusnäkökulmia, mitä tällä hetkellä on ja huolenaiheita myöskin Pohjoisen jäämeren osalta, niin kyllä se Venäjän vaikuttaminen siellä näkyy. Ja jos ajatellaan tuota Koillisväylää, meriväylää, niin Venäjä on käytännössä ottanut sen itselleen ja haluaa sen käyttöönsä. Ja sama tapahtuu sitten Huippuvuorilla, vaikka onkin Norjalle kuuluva alue, niin siellä myös ne vaikuttamistoimenpiteet on jo hyvin vahvoja. Eli kyllä EU:n pitäisi ottaa voimakkaammin nyt sitten tavallaan tämä arktinen politiikka haltuunsa, ja Suomella voi olla siinä merkittävä rooli. Ja sitä kautta näkisi, että myöskin sitten saamelaisten ääni voitaisiin saada kuuluviin paremmin. Kiitos Sara. Sitten Eeva Biaudet RKP:stä. Ole hyvä. Kiitoksia.
mun mielestä teidän ohjelma, EU-vaaliohjelma on tosi hyvä. Ja mun mielestä meidän kannattaisi kaikki yhtyä siihen, että me yritetään edistää näitä parhaamme mukaan. Sehän on ihan selvää, että Suomi ja Ruotsihan sitoo FPIC ja se, että meidän täytyy tehdä rakenteita, että kuullaan saamelaiskäräjiä niin kuin kotimaisessa. Ja myöskin on tärkeää, että ministeriössä ja kaikessa valmistelussa riittävän ajoissa, että se oikeasti siitä tulee todellinen, että se ei ole vain tällainen niin kuin muodollinen. Ja se sitten taas todellakin tarkoittaa myös se, että käräjillä on riittävästi resursseja, että he voi olla mukana kaikissa prosesseissa, koska on hyvä muistaa, että vaikka saamelaiskäräjät on pieni, niin kaikki politiikka-alueet on kuitenkin yhtä laajoja kuin muilla. Ja varsinkin tänään, kun me tiedetään, että just elinkeinoihin ja perinteisiin elinkeinoihin vaikuttaa niin laajasti eri alueet, niin se on haastava tehtävä ja suuri kunnioitus teille työstä, mitä te teette. Mutta mun mielestä tämä olisi erittäin tärkeää, se pitäisi olla niin kuin ministeriöiden jotenkin normaalissa systeemissä, että he myös vähän epävirallisemmin kuulee ja sitten kuulee varsinaisesti sitä niin, että se on tämä Free, Prior and Informed Consent, johon Suomi on sitoutunut poliittisesti YK:n alkuperäiskansa julistuksen kautta, myös Ruotsi. Sitten mä ajattelen, että eduskunnallakin on velvollisuuksia, että meidän pitäisi suuressa valiokunnassa ehkä säännöllisemmin, ehkä me ei olla ihan riittävän hyviä tässä, että me ollaan ja tämä otan itseen ja muistutan itse, että meidän tulisi kuulla myös useammin. Toki se on aika myöhäisessä vaiheessa, että se olisi niin kuin parempi, että se olisi siellä ministeriön vaiheessa. Sitten mä ajattelen Brysseliä, niin mun mielestä on hyvä ehdotus, että Suomella ja Ruotsin saamelaiskäräjille ja miksei sitten vaikka Norjankin olisi mukana siinä, jos on edustusto, niin sehän ei ole se EU, joka määrittelee sen, vaan itse asiassa alkuperäiskansa-asiaa ja se on ehkä vaikea erottaa toisistaan. Olisi pysyvä edustusto, mutta ihan samalla tavalla sielläkin komission puolelle tulisi mun mielestä rakentaa järjestää. Komissiohan EUn arvoihin kuuluu ihmisoikeuksien kunnioittaminen ja on hyvä muistaa, että alkuperäiskansojen oikeudet on ihan erityisiä oikeuksia, että ne ei ole ihan verrattavissa niin kuin normaaliin vähemmistöpolitiikkaan, vaan meidän täytyy ihan erityisesti pitää huolta siitä, että meillä on vielä alkuperäiskansoja tulevaisuudessa. Siitähän se on kysymys. Joten mä ajattelen, että se olisi hyvä. Onko MEPPI vai ei, niin mä ajattelen, että tärkeämpää olisi, että olisi mahdollisuuksia suoraan vaikuttaa siellä rakenteissa komission puolella. Ja sitten valtioita sitoo sitten ministerineuvostossa tietenkin meidän omat sitoumukset. Kiitos Eeva. Sitten Viivi Järvelä SDP:stä, ole hyvä. Kiitoksia. Tuo Eeva Biaudet'n puheenvuoro oli tosi hyvä ja on hänen kanssa samaa mieltä tosi monesta asiasta. Ja mä myös luin sen teidän ohjelmaa ja siellä on todella hyviä tavoitteita ja pystyn seisomaan kyllä niiden takana. Ja mä itse ajattelen, että kuten tekin olette nostanut siellä esille, niin EU valitettavasti huomioi paljon voimakkaammin ulkopolitiikassaan alkuperäiskansat kuin sisäpolitiikassaan. Ja tähän täytyisi ehdottomasti saada muutos, semmoinen ihan laaja rakenteellinen muutos, että tehtäisiin esimerkiksi teidän ehdottama alkuperäiskansapolitiikka-ohjelma. Ja paremmin niin kuin tavallaan ihan kaikessa päätöksenteossa poikkileikkaavasti otettaisiin huomioon alkuperäiskansojen oikeudet, koska tällä hetkellä se ei toteudu. Ja on myös sitä mieltä, että se ei toteudu Suomessakaan riittävän hyvin tällä hetkellä. Ehkä kaikista niin kuin tärkein tai semmoinen vaikuttavin toimi olisi se pysyvän oman edustuston saaminen sinne Brysseliin. Mä muistan syksyltä Lapin Kansa uutisoi, että siinä on nyt kähdetty jonkun verran eteenpäin, mutta en ole löytänyt sen jälkeen enää uutisia, että onko se toteutumassa vielä vai ei. Mutta se olisi niin kuin, tai itse ajattelen, että se olisi ehkä semmoinen kaikista vaikuttavin toimi, jolla pääsee vaikuttamaan sinne päätöksentekoon Brysselissä monella tasolla. Lisäksi Suomessa sitä osallisuutta ja osallistumista päätöksentekoon sekä Suomen sisäisissä asioissa että Suomen EU-politiikassa, Suomen kannoissa EUn esityksiin, sitä tulee voimistaa. Se ei tällä hetkellä minun mielestäni ole riittävällä tasolla. Ja mä myös olen sitä mieltä, että olisi hyvä, että saamelaiset saisivat oman MEPin. Esimerkiksi silleen, että Norjan, Ruotsin, Suomen yhteinen MEPpi valittaisi aina. Kiitos.
Kiitos Viivi. Sitten Minna Minkkinen Vasemmistoliitosta. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Joo, on myös ollut tämän MEPin kannattamisen, oma MEPin kannattamisen puolella, mutta ehkä olennaista on se, että mitä saamelaiset itse toivoo. Että sitä niin kuin pyrin niin kuin edistämään, mikä on saamelaisten oma toive siinä, että onko se, niin kuin se edustusto vai onko se MEPpi, niin sit sen pohjalta lähtisin niin kuin työskentelemään. On hirveän vähäistä, on niin kuin vastavuoroinen kuuleminen tai kuunteleminen, että kyllä niin kuin teilläkin tai saamelaisten omissa toiveissa on siinä, että se on nimenomaan rakenteissa olevaa, pysyvää, ja se on musta olennaista siinä, eikä se, että se on yksittäisten meppien viitseleisyyden ja niin kuin näkemisen ja vaivan niin kuin takana. Et se on, niin kuin, ajattelen jotenkin, että itse toivoisin tekeväni ja pyrin tekemään semmoista niin kuin dekolonisaatiopolitiikkaa, eli purkamaan paitsi niin kuin omissa aivoissani sitä niin kuin kolonialistista ajattelua, niin myös sitten siellä rakenteissa, että se ei ole sellaista meidän niin kuin suomalaisten tai EU-tasolla eurooppalaisten niin kuin jotenkin päsmäröintiä siinä, vaan että siinä niin kuin ihmisoikeuspohjaisessa politiikassa kuunnellaan sitä alkuperäiskansaa, jota ne asiat koskee, ja se on minusta niin kuin tärkein lähtökohta tälle. Kiitos. Kiitos. Sitten vielä Krista Mikkonen Vihreistä. Ole hyvä. Joo, kiitos. Siis pysyvät rakenteethan on siinä mielessä ihan äärimmäisen tärkeitä, että se ei ole sitten vaan niin kuin sattuman varasta, että ketä siellä kulloinkin on esimerkiksi Suomen meppejä tai Ruotsin meppejä, jotka on niin kuin asiasta kiinnostuneita, ja sen takia niiden luominen on niin kuin tärkeää. Minusta tässä on tullut hyviä ajatuksia esiin, erityisesti Eva Biaudet'n ja Minnan ja Viivin puheenvuoroissa. Nyt näitä ainakin näissä, ja mä ajattelen kanssa, että oma pysyvä edustusto olisi varmasti semmoinen yksi tärkeä asia, mitä olisi hyvä saada nyt niin kuin eteenpäin. Omaa meppiäkin tuossa peukutin, ajattelin, että se olisi ehkä niin kuin nimenomaan koko saamelaisalueen, Ruotsin ja Suomen, jotka nyt on EU-jäseniä, niin heidän yhteinen meppinsä. Sitten mä ajattelen, että näitä dialogeja, joita on nyt ryhdytty tekemään EUn kanssa, eri instituutioiden kanssa, niitä pitää jatkaa ja syventää. Myös mä ajattelin, että ehkä niin kuin ministerineuvoston kokouksien puolella myös se, että siellä saamelaisten edustajia voisi olla enempi läsnä. Meillähän on sitten taas kotimaan politiikassa myös paljon tehtävää siinä, että valmisteluvaiheessa jo saamelaiset otettaisiin paremmin mukaan. Silloin kun toimin itse ympäristö- ja ilmastoministerinä ja ilmastolakiin saatiin tämä saamelaisten ilmastoneuvosto, no sitä pitää nyt tietysti niin kuin hyödyntää tässä valmistelussa mahdollisimman paljon ja kuulla sitten heitä silloin, kun puhutaan sellaisesta EU-politiikasta, jossa on niin kuin ilmastokysymyksiä, on se sitten sopeutumistoimia tai on se hillitsemistoimia. Että kyllä niin kuin paljon on tehtävää ja näen todellakin niin, että saamelaiset, koska se on EUn ainoa alkuperäiskansa, niin se on tavallaan niin kuin hyvin erilaisessa asemassa kuin sitten joku muu vähemmistö, vaikka toki tietysti työtä EUssa pitää kaikkien vähemmistöjen aseman parantamiseksi tehdä yhä enemmän. Kiitos Krista. Jos summeeraan tähän lyhyesti meidän ajatuksia tästä, niin tosiaan meidän toiveena olisi pysyvä edustusto Brysseliin saamelaisille, ja se olisi nimenomaan saamelaisen parlamentaarisen neuvoston, eli Suomen, Ruotsin ja Norjan saamelaiskäräjien yhteinen edustusto. Vähän samaan tyyliin kuin inuiteilla on. Heillähän on itsehallintoalue, Grönlanti, Kalallit, Nunat, ja siksi esimerkiksi ei sanota koskaan, että inuitit on EUn alueen alkuperäiskansa, kun he tavallaan on sen ulkopuolella. Niin siinä on itse asiassa ihan hyvä malli. Sitten me tosiaan toivottaisiin, että päästäisiin osallistumaan EU-asioiden käsittelyyn myöskin Suomessa, että saamelaiskäräjät pääsisi ihan virallisesti enemmän kuulemisiin ja pystyisi vaikuttamaan niihin täällä kotimaassakin, koska täällä on myöskin tärkeää valmistelua. Sitten tästä olikin puhetta, että EUlla on jo tämmöinen niin kuin alkuperäiskansapolitiikka, mutta se koskee EUn alueen ulkopuolisia maita. Eli tavoitteeksi ehdottomasti pitäisi laittaa, että EU loisi myöskin sisäisen alkuperäiskansapolitiikan saamelaisille, ja tämä tulisi aloittaa sopivan valiokunnan mietinnöllä, että sitten kun olette siellä EU-edustajina, niin ehkä palataan asiaan.
Ja sitten 2 muuta konkreettista ideaa on se, että meillä on siis meneillään tämmöisen kumppanuussopimuksen neuvottelut Euroopan parlamentin kanssa, ja me ollaan tekemässä sitä saamelaisen parlamentaarisen neuvoston kautta, eli Norjan, Ruotsin ja Suomen saamelaiskäräjät on nyt SPN:n puheenjohtaja, ja sitä koko ajan työstetään. Ja sitten meidän toiveena olisi myöskin tämmöinen yhteinen saamelaisasioiden erityisasiantuntija Brysseliin, että se voisi olla siellä Suomen pysyvässä edustustossa Euroopan unionissa. Olisi hienoa, jos kaikki nämä toteutuu. Se olisi ihan mahtavaa, jos yksikin toteutuisi ja päästäisiin vähitellen eteenpäin. Mennään sitten toiseen kysymykseen. Ajan puolesta olemme näköjään ihan hyvässä vaiheessa, niin Tauno Lietov kysyy myöskin meidän toisen kysymyksen, joka pohjautuu meidän toiseen EU-vaalitavoitteeseen. Ole hyvä, Tauno. No niin, sain mikit auki ja löydetty napit. Eli mihinkäs toimiin sitten Euroopan unionin pitäisi ryhtyä, jotta nämä kaikki saamelaisten perinteiset elinkeinot pystyvät sopeutumaan ilmastonmuutokseen. Eli nyt haetaan tätä ilmastonmuutoksen sopeutumista ja miten voitaisiin, minkälaisia toimia voitaisiin tehdä, että elinkeinot olisivat elinvoimaisia. Kiitos. Kiitos Tauno. Ja tuttu järjestys, Satu Jaatinen keskustasta saa aloittaa. Kiitos paljon. Yksi asia, johon mä puuttuisin, vaikka meillä nyt on jo tämä EUn kriittisten raaka-aineiden asetus, joka asettaa tietyllä lailla rajoitteita tähän, mutta siitä huolimatta haluaisin nähdä, että ne ilmastotoimet, mitä tehdään kaivosten, tuulivoiman, aurinkopaneeleiden kautta esimerkiksi, että ne tehtäisiin ystävällisiksi saamelaisille. Eli että kaivoksista ne pitäisi tehdä maan sisään ja niiden pitäisi olla saasteettomia ja puhtaita, jätteettömiä, aivan erilaisessa skaalassa kuin mitä tällä hetkellä. Ja sitten tosiaan se sosiaalinen toimilupa, sen niin kuin saaminen on hyvin tärkeää tässä prosessissa. Että kaikki nämähän on sitä ilmastonmuutoksen torjuntaa. Ja sitten jos ajatellaan myöskin esimerkiksi EUn ja Yhdysvaltain välistä eroa, niin siellä kun tehdään nyt uudestaan kaivoslakia, niin huolimatta siitä, miten sielläkin on huonosti kohdeltu alkuperäisasukkaita menneisyydessä, niin se on nyt niin kuin yksi niiden tärkeimmistä asioista siinä kaivoslain uudistuksessa. Ja ei ainoastaan kaivoslain uudistuksessa, vaan myöskin siinä, että ne tekee tätä samaa kuin täällä EUsta, eli tämä kriittisten raaka-aineiden asetusta, ne tekee sitä vastaavaa siellä, niin siellä se on ehdottoman tärkeää, että sieltä niin kuin rajataan sellaiset alueet pois yksinkertaisesti, jossa alkuperäisasukkaat jossa niin kuin heidän elinkeinonsa voisi vaarantua. Ja samalla lailla tulisi EUnkin tähän asiaan suhtautua mun mielestä. Kiitos Satu. Sitten Annika Sipola kokoomuksesta. Joo, kiitos. No, se, mitä minä ymmärrän, että mitä on niin kuin saamelaisten perinteiset elinkeinot, on niin kuin porotalous, metsästys ja kalastus ja käsityöt ja kaikki niin kuin varmasti niin kuin elinkeinot hyvin paljon niin kuin on luonnosta peräisin olevaa elinkeinoa. Niin kyllähän se ilmastonmuutos vaikuttaa saamelaisten perinteisiin elinkeinoihin. Ja tuossa justiinsa googlettelin ennen kuin valmistauduin tähän paneeliin, että onko jotakin niin kuin toimia, EU tehnyt toimia tähän, että miten saamelaiset ja perinteiset elinkeinot niin kuin pystyvät sopeutumaan ilmastonmuutokseen, niin oli tämmöinen niin kuin raportti hankkeesta, missä oli tutkittu tätä teemaa, ja siellä oli sitten annettu toimenpide-ehdotuksiksi myös tällainen niin kuin asiantuntijaelin, ja minä olen vähän niin kuin samaa mieltä, että itse olen niin kuin tietoinen siitä, että on ilmastonmuutos ja se vaikuttaa ympäristöön ja luontoon. Tiedän, mitkä on saamelaisten perinteiset elinkeinot, varsinkin niin kuin poronhoito, kalastus ynnä muut, mutta itse en niin kuin tiedä sitä, että miten ne vaikuttaa toisiinsa ja miten siihen pystytään sopeutumaan, niin sen
takia on tärkeää, että kuunnellaan juurikin teitä saamelaisia, saamelaiskäräjiä ja asiantuntijaelintä, ihmisiä, ketkä tietää parhaiten, että miten se ilmastonmuutos vaikuttaa siihen omaan elinympäristöön ja mitä asioita pystytään niin kuin tekemään, jotta sitten siihen, no totta kai ilmastonmuutosta pystyttäisiin niin kuin hillitsemään, mutta että miten pystytään sopeutumaan siihen ilmastonmuutokseen. Ja edelleen tuun tähän konkretiaan. Utsjokihan sai tätä äkillisen rakennemuutoksen tukea tuohon esimerkiksi Tenonlohen kalastuskieltoa, että tämän ERMin, eli äkillisen rakennemuutostuen avulla, niin on pyritty Utsjoella etsimään sitten näitä vaihtoehtoisia elinkeinoja. Esimerkiksi tälle Tenonlohen kasvatukselle, että minä olen sitä mieltä, että EUsta voisi tätä aluekehitysrahaston, niin sieltä osalta sitten ohjata hankerahaa myös sitten siihen, että pystytään löytämään niitä uusia elinkeinoja tai sitä sitten, että miten siihen pystytään sopeutumaan siihen muuttuvaan tilanteeseen. Kiitos Annika. Seuraavaksi Ari Menttinen kristillisdemokraateista. Ole hyvä. Kiitos. No ensinnäkin tässä taustallahan on se surullinen tilanne, että eihän EUn ilmastopolitiikkakaan ylipäänsä ole ollenkaan missään raameissa eikä johdonmukaista tällä hetkellä. Se on kovin eri suuntaan vetävää juttua. Näin ollen on aika vaikea niin kuin sen pohjalta sitten miettiä myöskään mitään ohjelmaa sopeutumiseen. Ja sitten äsken justiin tuossa tunti sitten Vaalitorilla juttelin äskettäin eläköityneen ilmastotutkijan kanssa siitä, jonka vahva mielipide oli se, että monelta osin meillä on jo niin kuin, juna mennyt jo niiden toimenpiteiden osalta, mitä olisi pitänyt tehdä kauan sitten, jotta ilmastonmuutosta voisi järjesti niin kuin pysäyttää tai kääntää toiseen suuntaan. Ja hänen vahva mielipiteensä oli nimenomaan, että nyt pitää keskittyä näihin sopeutumistoimiin. No, tässä mä komppaan kovasti Annikan äskeistä puheenvuoroa siitä, että ei me puhun täältä etelästä Helsingin niemeltä ja sama juttu vähän Brysselistäkään, niin Oviisesta lähtien neuvomaan saamelaisia siitä, että kuinka nämä asiat pitäisi hoitaa ja mitä pitäisi huomioida, että kyllä mä tässä vastuuttaisin ja kysyisin nöyrästi saamelaisten itsensä mielipiteitä, että mitä asioita lähdetään tekemään, missä järjestyksessä ja millä tasolla. Tämä teidän julkaisema politiikka tai tavoitteet niin EUn suhteen niin mun mielestä oli hyvin realistisia ja hyvin kohtuullisia. Ainoa, mistä tietenkin voi tuoda tiukempi vääntö, että mille tasolle jotkut korvaukset sitten asetetaan, mutta kuten sanottua, niin mun mielestä se oli ihan hyvä pohja jatkosuunnittelulle. Kiitos, ei muuta. Kiitos Ari. Sitten Sara Seppänen perussuomalaisista, ole hyvä. Joo, kiitoksia. No, ehkä lähtökohta on se, että tämä ilmasto on meille kaikille yhteinen ja mielestäni EU ei ole pystynyt vaikuttamaan sillä tavalla, kuin olisi ollut toivottua. Tarkoitan niin kuin nimenomaan tämmöisiä isoja linjoja ja neuvotteluja sitten näiden suurimpien päästöjä tuottavien maiden kanssa. Eli nyt mennään niin kuin liian pienillä tavallaan kysymyksillä eteenpäin. Ja kuten me tiedetään, niin esimerkiksi tämä Kiinan riippuvuus, joka meillä on se, että ne päästöt tuotetaan siellä Kiinassa ja tehtaat siirtyy sinne, niin ei auta kokonaisuudessaan tätä ilmastoa. Eli se, että EU on pyrkinyt niin kuin regulaatiolla ja aina vaan lisääntyvällä byrokratialla saamaan kuriin niitä päästöjä, niin se on aiheuttanut sen, että meillä on itse asiassa ne päästöt vaan siirtyneet muualle. Ja tämä ei ole toivottava suunta, pitää pystyä vaikuttamaan paremmin ja näen sen, että eurooppalainen teollisuus ja teollisuus Suomessa on aina parempi ja puhtaampi vaihtoehto kuin se olisi jossakin muualla, missä tätä regulaatiota ja lainsäädäntöä ei ole yhtä tiukkaa. No sitten ehkä jos ajatellaan nyt esimerkiksi porotaloutta ja siihen liittyviä kysymyksiä, niin tämä tieto on hyvin
ristiriitaista. Eli toisaalta tutkijat puhuu siitä, että esimerkiksi tunturiluonnon osalta meillä on paljon kasveja jo hävinnyt. Tunturiluonto on tosi huonossa kunnossa ja puhutaan niin kuin ylilaidunnuksesta. No sitten toiset asiantuntijat sanovat, että poro on erittäin merkittävä tämän ilmaston lämpenemisen vastaisessa työssä. Eli jos ajatellaan, että se poro syö sitä aluskasvillisuutta ja estää sitä tunturiluonnon rehevöitymistä. Eli meidän pitäisi saada niin kuin oikeasti faktapohjaista tietoa siitä, että mitkä ne on ne keinot täällä pohjoisilla alueilla sitten välttää ne pahimmat mahdolliset vaikutukset näille elinkeinoille. Ja tämä on aika hämmästyttävää, että mitä enemmän tähän perehtyy, niin sitä monipuolisempia vastauksia tulee, että poro on toisaalta tärkeä osa niin kuin ratkaisemassa sitä ilmastonmuutosta ja lämpenemistä arktisilla alueilla ja nimenomaan auttaa siinä. Ja toisaalta sitten taas puhutaan näistä niin kuin monipuolisista luontoarvoista ja siitä, että tämä alkuperäinen kasvillisuus säilyy. Eli tarvitaan lisää tietoa. No, ja tässäkin se EU:n arktinen ohjelma pitäisi olla voimakkaammin mukana. No, sitten jos ajatellaan esimerkiksi tätä kalastusta, ja me tiedetään, että tällä hetkellä Tenolla Atlantin lohi on suurissa vaikeuksissa. Tornionjoella viime kesän nousutavoitteisiin ei päästy lähellekään. Noin 20 000 lohta nousi ja 50 000 on se tavoite. Ja niin kuin tiedetään, että Tenojoella se kalastuskielto on jatkunut jo useamman kesän. Ja tämäkään kysymys ei ratkea nyt niin kuin pelkästään sillä, että me rajoitetaan sitä kalastusta siellä Tenojoella. Ja se on nimenomaan harmi, että silloin tämä perinteinen saamelaisten elinkeino kärsii siitä. Ja se on kuitenkin hyvin pientä, jos laitetaan se siihen mittakaavaan, mitä tapahtuu Norjassa, siellä rannikolla, siellä vuonoissa. Siellä kasvatetaan tätä Norjan kassilohta hyvin voimakkaasti ja hyvin lähellä näitä jokisuita. Ja tutkijat on niin kuin yksimielisiä siitä, että sen vaikutus on todella haitallinen tälle villilohelle. Eli se ei selviä kutemaan sinne omaan jokeensa. Ja siellä on lohitäi ja siellä on nämä antibiootit ja kaikki muutkin myrkyt, mitkä vaikuttaa sen villilohen tilanteeseen. Puhumattakaan siitä, että se myös lisääntyy sitten tämän kassilohen kanssa ja se tarkoittaa sitä, että sitten nämä tulevat jälkeläiset ei ole elinkelpoisia jatkamaan sitten niin kuin sukua. Ja tämä on niin kuin iso kysymys. Ja tämä ei ratkea pelkästään nyt, että tähän tarvittaisiin ehkä EU mukaan, koska Norjalla tämä kalastus on niin totta kai elintärkeä ja voimakkaat edunajamisen tavoitteet siellä, että siinä kärsii kyllä saamelaisten alkuperäinen kalastus ja matkailu ja ihan kaikki. Eli EU pitäisi ottaa tässäkin vahvempi rooli. Puhumattakaan sitten ryöstökalastuksesta, mikä tapahtuu. Niin tapahtuu Itämerellä, Puola on hyvin voimakkaasti siellä ja ylipäätään niin kuin merialueilla, niin nämä on niin kuin niitä isoja kysymyksiä, missä pitäisi vaikuttaa. No ehkä kaivoksista sen verran, että kyllä tämä kestävyys on niin kuin tärkeä näkökulma. Ja nyt pitäisi ehkä sellainen realismi niin kuin myöskin palauttaa, että toisaalta halutaan tuulivoimaa, halutaan uusiutuvaa energiaa, vastustetaan vesivoimaa ja jopa ydinvoimaa. Eli nyt pitää olla niin kuin realismia siinä, että mitkä ne on ne energiantuotantokeinot, millä me päästään sitten myöskin näihin vihreän siirtymän tavoitteisiin. Eli kaikissa on omat haittapuolensa, mutta se punninta täytyy tehdä, että miten saadaan tuotettua sitä energiaa niin, että se on luonnolle mahdollisimman vähän haittoja tuova ja toisaalta sitten tehokasta. No ehkä vielä poimintana siis se,
että EU pitäisi vaikuttaa voimakkaammin. Että jos ajatellaan vaikkapa tätä tekstiiliteollisuutta, niin päästöt on huomattavasti suurempia mitä koko maailman lentoliikenteessä tällä hetkellä. Eli tässäkin asiassa EU näpertelee ihan väärissä kysymyksissä. Täällä rahdataan tuolta Kiinasta tuotettua tavaraa pilvin pimein ja niitä tilataan netistä ja niitä palautellaan ja se jatkuva niin kuin rahtiliikenne ympäri ämpäri, niin ei, tämä luonto ei, se kantokyky ylittyy. Eli pitäisi puhua enemmän oikeista asioista ja vaikuttaa suuremmin tavallaan näihin sitten kansainvälisissä yhteyksissä näihin kysymyksiin. Mutta ehkä näin. Eli paikallisia kysymyksiä, lohet ja porot ja kaikki nämä, mutta sitten, että ne tavallaan ratkaistaan ne kysymykset myös niin kuin laajemmin kauempana niistä itse alueista, niin tämä on sellainen asia, mihin EU pitäisi kyllä tarttua. Kiitos Sara. Sitten Eeva Biaudet RKP:stä. Ole hyvä. Kiitoksia. Mä kyllä ajattelen ehkä vähän eri tavalla kuin Sara Seppänen, että mun mielestä on aivan ratkaisevaa näissä vaaleissa, että EU saa mepeistä vahvan tuen sille, että voidaan jatkaa kunnianhimoista ilmastopolitiikkaa yleensä ja asettaa eteenpäin niitä tavoitteita ja jo ainakin sille 90%, jolle 95 noille laskulle siitä hiilidioksidipäästöstä vuonna 2040 ja pitää kiinni. Ja sitten tietenkin lähteä pohtimaan sitä, että miten se voidaan toteuttaa. Siitä on osa tämä koko vihreä siirtymä, mutta myöskin osa varmaan satsaukset tutkimukseen. Ajatellaan, että ilmastopolitiikassa EU:ssa on ilmastopaneeli ja sitten on kansalliset ilmastopaneelit ja niiden työssä tietenkin, missä tiede niin kuin kokoontuu ja kertoo niiden neuvoo komissiota, niin siellä pitäisi tietenkin tosi vahvasti olla myöskin alkuperäiskansojen tilanne, että niin kuin sosiaaliset vaikutukset. Et me tiedetään aika paljon näistä arktisista vaikutuksista. Me tiedetään, että ne on niin kuin moninkertaisia verrattuna esimerkiksi ilmaston vaikutus sinne moninkertainen verrattuna etelämpään, mutta ehkä sitten meillä ei ihan ole esimerkiksi, tai en tiedä, voi olla, että vain en tiedä, mutta että vaikutukset niin kuin nimenomaan ehkä saamelaisten elinkeinoihin ja mahdollisuuksiin jatkaa elinkeinoja. Mitkä ne olisi ne sopeuttamiskeinot? Sen lisäksi, että me tietenkin pyritään kaikin keinoin vähentämään päästöjä. Nämä pitää olla rinnakkain. Ajattelen, että jos tulee tällainen, jos me saadaan aikaiseksi alkuperäiskansapolitiikka sisäinen, niin siihen luonnollisesti kuuluu myös tällaista. Sen lisäksi, että se olisi siellä ilmastopolitiikan osalla. Ja sitten mä ajattelen peräänkuutan ehkä enemmän vielä tutkimusta näistä niin kuin riskianalyyseistä, myöskin näistä, kun ei tehdä riittävästi, ympäristöriskeistä, kun ei tehdä riittävästi, mitä se merkitsee myös alkuperäiskansojen elinkeinoille. Että kysymyshän ei ole vaan, mihin sijoitetaan tuulivoimata ollaanko kuultu, vaan myös se, että jos ei tehdä mitään, että mitä se tarkoittaa sitten kokonaisuutena. Äärimmäisen tietenkin kiinnostavaa myöskin sitten ottaa mukaan nämä, mitkä niitä kutsutaan nyt suomeksi, onko se nyt nämä tällaisia tipping pointsia, kun puhutaan siitä, että tällaisista tekijöistä, kuten esimerkiksi ajattelee, että amok-virtaus, jos se esimerkiksi hidastuisi tai jopa pysähtyisi paljon nopeammin kuin mitä me ajatellaan, jos esimerkiksi Grönlannin jäätiköt sulaa ja vaikuttaa siihen, että mitä hirvittäviä seurauksia siitä olisi. Mun mielestä myöskin tällaisia riskeitä pitäisi ottaa mukaan. Nämähän vaikuttaa vielä moninkertaisesti alkuperäiskansojen mahdollisuuksien elää edes millään tavoin omilla alueillaan. Joten ehkä jotain tästä tiekarttaa ja sopeuttamisvaihtoehtoja, missä tietenkin todella vahvasti saamelaiset itse on mukana pohtimassa ja sille rahoitusta. Kiitos Eeva. Käännös taitaa olla keikahduspisteet. Sitten seuraavaksi Viivi Järvelä SDP:stä, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Mä oon kyllä ihan samalla linjoilla siinä, että siis ilmastonmuutos ja luontokato on meidän, siis koko ihmiskunnan suurimpia uhkia. Ja
ne on myös ehdottomasti suurimpia uhkia saamelaisten näille perinteisille elinkeinoille tällä hetkellä. Juuri siitä syystä, että paitsi Eurooppa on nopeiten lämpenevin maaosa, niin etenkin arktinen alue on ihan äärimmäisen herkkää näille ilmastonmuutoksen vaikutuksille. Viime vuosi oli meidän mittaushistorian lämpimin vuosi, ja se on ihan totta, että me ei olla tehty riittävästi, Eurooppa ei ole tehnyt riittävästi, eikä globaali maailma ole tehnyt riittävästi, mutta se ei todellakaan tarkoita sitä, että meidän pitäisi jäädä meidän poteroihin nyt vaan miettimään sitä, että miten me sopeudutaan näihin vaikutuksiin, vaan ehdottomasti täytyy kirittää ilmastotoimia, täytyy tehdä vaikuttavampia toimia. Päästökauppa ja hiilen hinnoitteleminen on ollut yksi tehokkaimpia toimia EU-tasolla, ja niitä täytyy ehdottomasti laajentaa, jatkaa ja tehostaa, koska niiden ansiosta me ollaan saatu vähennettyä, tai niiden vaikutus päästöjen vähenemiseen on ollut merkittävä. Suomessa esimerkiksi juuri on Yle julkaissut sellaisen uutisen, että meillä on kokonaispäästöt vähentynyt 43% vuodesta 1990, ja silti meillä elintaso ei ole laskenut, eli tätä muutosta ei ole tehty hyvinvoinnin kustannuksella, vaan siirtymällä esimerkiksi etenkin niin kuin kestävämpään, vihreämpään, puhtaampaan energiatuotantoon. Ja Suomessa tämä tilanne on hyvä, mutta EU-tasolla tulee myös kirittää näitä vihreän energian ratkaisuja. Sitä ei tule missään nimessä tehdä saamelaisalueiden kustannuksella, mutta Suomi esimerkiksi on isossa asemassa tässä energiasiirtymässä. Lisäksi mä näkisin, että saamelaisten omaa niin kuin asiantuntemusta tulee hyödyntää tässä voimakkaammin. EUn pitäisi ehkä luoda joku tämmöinen strategia sille, että kuinka etenkin näillä erityisen herkillä alueilla pystytään sopeutumaan niihin ilmastonmuutoksen vaikutuksiin, koska se on fakta, että me ei niitä kaikkia kyetä enää tässä vaiheessa niin kuin pysäyttämään tai ehkäisemään. Joten se on välttämätöntä, että meillä on myös joku tämmöinen strategia, tai Eva taisi käyttää nimeä tiekartta, siihen, että miten tämä sopeutuminen tehdään. Ja mainitsen myös sen, että se on ihan väistämätöntä, että se tulee vaatimaan myös rahaa, se sopeutuminen. Ja siihen täytyy löytää sitten mahdollisesti EUn puolelta joku keino. Kiitos. Kiitos Viivi. Sitten seuraavaksi Minna Minkkinen Vasemmistoliitosta. Ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kahden edellisen puhujan ja jos yhtään fiilistelen, niin myös seuraavan puhujan kanssa, niin yhdellä lailla varmaan ollaan tässä samoilla linjoilla, eikä nyt lähde kaikkea toistamaan, mutta näen kyllä sen, että se taloudellinen tuki ja se työrauha tehdä, myös niin kuin saamelaisille työrauha tehdä niitä sopeutumistoimia, niin on niin kuin ihan olennainen. Toivoisin myös näkeväni aina jonkinlaista niin kuin saamelaisten elinkeinoon vaikutusten arviointia, joka niin kuin jotenkin ehkä kahdessa aikaisemmassakin puheessa vähän pomppasi. Se, jos on Saamenmaalle tulossa jotain hankkeita, niin vähän niin kuin myös velvoittavasti, ei vaan kuulla saamelaiskäräjiä tai saamelaisneuvostoa, vaan myös niin kuin velvoittavasti toimitaan sen mukaan, että se on niin kuin alkuperäiskansan alueen kunnioittamista, ei vaan niin kuin kuulemista. Ja olen antanut itseni ymmärtää ja tähän perehtyessäni saamelaisten kanssa keskustellessa, niin mulle kerrottiin, että me olemme aina sopeutuneet ja me kyllä tähänkin sopeudumme, kun me saamme tehdä, niin ehkä painottaisin vielä sitä niin kuin saamelaisten itsemääräämisoikeutta näissä kysymyksissä. Kiitos. Kiitos Minna. Ja sitten Krista Mikkonen Vihreistä. Ole hyvä. Joo, kiitos. No ensinnäkin EUn täytyy jatkaa määrätietoista työtä ilmastonmuutoksen torjumiseksi, koska jokainen kymmenys merkitsee. Ja siinä mielessä niin kuin on tärkeää, että sitä ilmastonmuutosta torjutaan entistä määrätietoisemmin. Ja totta kai samanaikaisesti pitää tehdä jo sopeutumista, koska ilmasto on jo kuumentunut ja se on nimenomaan pohjoisessa kuumentunut vielä moninkertaisesti versus niin kuin se maapallon keskilämpötila. Ja sehän käytännössä jo näkyy. Se näkyy jo niin kuin saamelaisten perinteisessä elinkeinossa, poronhoidossa esimerkiksi, varsin konkreettisesti. No, täällä peräänkuuluttiin erilaisia tutkimusta asiasta, niitä on onneksi jo tehty. On tehty laajojakin tutkimuksia, oli tämmöinen Saami-tutkimushanke ja sitten Klimini-hanke, joka on itse asiassa EU-rahoittama kanssa, ja nyt sitten niitä keinoja, mitä sieltä on noussut, niin olisi tärkeää, että EU pystyisi niitä myös rahoittamaan, koska niin kuin Eva taisi sen todeta, että paljon kalliimmaksi tulee, jos emme
tee mitään. Ja sen takia, että vaikka tähän nyt niin kuin rahaa tarvitaan, niin sitä on vaan niin kuin löydettävä. Sitten tietysti metsä- ja suoluonnon ennallistaminen on yksi kysymys myös pohjoisessa, joka auttaisi tähän ilmaston kuumenemiseen sopeutumiseen. Metsien suojelulla on tärkeä rooli siinä myös, ja tämä pitäisi, niin kuin se oli se yksi meidän peukutuskysymys siinä alussa, että pitäisikö ne pohjoiset vanhat metsät säästää, niin kyllä. Ja mä näen, että siellä pohjoisen metsissä niin pystyttäisiin niin kuin samanaikaisesti osassa myös jonkunlaista metsätaloutta harjoittamaan siinä rinnalla, mutta hyvin kevyesti niin, että tavallaan niin kuin se poronhoito olisi siinä ikään kuin se ensimmäinen asia, mutta sitten sen, mitä pystytään, niin pystyttäisiin myös hyödyntämään, että ne ei kaikkien niin kuin osan metsäalueesta ei tarvitsisi olla niin kuin mitenkään niin kuin totaalisuojelua, vaan siinä pystyttäisiin näitä tehdä rinnakkain, mutta sitten meillä on tietysti ne vanhat luonnontilaiset metsät, jotka meidän pitäisi ihan täysin suojella. Nämä nousi monen puheenvuorossa, nämä kriittiset mineraalit, kaivoshankkeet ja muut, jotka on meidän pohjoisessa Suomessa ja saamelaisalueellakin. Siinä tosiaan pitäisi, niin kuin, niitä voi tehdä vaan huomioiden alkuperäiskansan asettamat reunaehdot ja luonnon asettamat reunaehdot. Mä olen vähän eri mieltä siitä, mitä Sara sanoi, että EU ei ole onnistunut ilmastopolitiikassa. Päästökauppa on hyvä esimerkki, että on onnistumisiakin. Totta kai pitää tehdä enemmän, mutta on hyvä huomata myös, että me esimerkiksi hiilitullit, jotka nyt EU asettaa, ne vaikuttaa myös EUn ulkopuolelle. Eli EU pystyy myös globaalisti vaikuttamaan. Ja tätä täytyy tietysti tehdä enemmän, mutta jos mietitään, että EU:ssa on 27 maata, mutta kuitenkin EUn samanlaisen päästökaupan kuin EU, niin on 73 maata ottanut jo käyttöön. Eli kyllä EUlla on vaikutusta myös itsensä ulkopuolelle, ja totta kai pitää varmistaa, että se vaikutus on jatkossa vielä suurempi. Vihreä siirtymä ei ole vihreä, jos se aiheuttaa peruuttamatonta luontohaittaa tai se tuhoaa alkuperäiskansojen mahdollisuuksia omiin elinkeinoihinsa, että se on niin kuin hyvä muistaa, että sitä vihreää siirtymää pitää tehdä aidosti vihreästi, ja kyllä mä näen, että meidän täytyy, jotta me eletään tämän maapallon kantokyvyn rajoissa, niin meidän täytyy myös vähentää kulutusta, meidän täytyy siirtyä kiertotalouteen voimakkaammin, meidän täytyy, niin kuin kiertotaloudessa tietysti EUlla olisi nyt hyviä keinoja, vaikka tekstiililannoitteiden, muovin, metallien määrätä tietty osuus, mikä pitää olla kierrettyä materiaalia ja sitä kautta luoda markkinoita ja saada toimimaan kiertotalous ihan oikeasti, mutta kyllä meidän täytyy myös kiinnittää huomiota siihen kulutuksen määrään, että ei niin kuin onnistu niin, että vaan energia ikään kuin siirretään päästöttömäksi ja jatketaan niin kuin ennenkin, vaan täytyy niin kuin myös meidän elämäntavoissa tapahtua muutoksia. Kiitos Krista ja kiitos kaikille. Te olette nyt tosi varhaisessa vaiheessa meidän kanssa pohtimassa tätä, että minkälaisia toimia tarvittaisiin ilmastonmuutokseen sopeutumiselle. Ja nimenomaan, jos miettii meidän kaikkia perinteisiä elinkeinoja, niin tämä ilmastonmuutos ja luontokato myös, niin ne on ihan elämän ja kuoleman kysymyksiä kaikille meidän perinteisille elinkeinoille, kalastukselle, metsästykselle, keräilylle, saamen käsityölle eli tuotkille ja poronhoidolle ja niiden moderneille harjoittamisen muodoille. Ja jos miettii, että nyt liikkuu myöskin tosi paljon rahaa vihreän siirtymän ja vihreän siirtymän tutkimuksen ympärillä, niin ironisesti nyt vähän tuntuu, että vaikka meihin tosi paljon vaikuttaa ilmastonmuutos, meidän alueelle haluttaisiin tuoda vihreän siirtymän näitä teollisen mittakaavan projekteja, niin yllättävän vähän sitten meille tihkuu sitä hyvää ja sitä rahaa, mitä tarvittaisiin esimerkiksi tämmöisiin toimiin, mitä me ollaan mietitty. Yksi mitään, mitä me ollaan mietitty, että nyt pitäisi päästä tekemään eri toimijoiden kanssa yhdessä, niin ihan konkreettinen sopeutumisohjelma ja siihen pitäisi saada riittävä rahoitus. Ja jos miettii, no mitä se voisi niin käytännössä tarkoittaa. No vaikka kalastuksen mielessä, niin kyllähän tuo Tenon tilanne ja Atlantin lohen tilanne siellä osittain johtuu myös ilmastonmuutoksesta ja ehkä olisi sitten hyvä miettiä semmoisia toimenpiteitä, että luovuttaisiko vaikka siitä ajatuksesta, että tämä kyttyrälohi, joka on noussut sinne uutena lajina, niin on haittalaji. Alettaisiko miettimään, että ehkä meidän pitää vaan sopeutua siihen, että se on siellä yhtenä lajina tiettyinä vuosina nousee, ja olisiko sitä mahdollista sitten Suomen puolellakin saada
hyödyntää, että Norja on näissä neuvotteluissa onnistunut hyvin ja 6-0 oikeastaan vienyt Suomea ja Suomen puolella ei pystytä hyödyntämään kyttyrälohta esimerkiksi jalostamaan eteenpäin ja niin edelleen ja kalastusmatkailussa täysmääräisesti, että tämmöiseen pitäisi ehdottomasti saada toimenpiteitä. Sitten toinen, metsästyksessä tulee olemaan tosi isoja haasteita, kun nykyiset metsästysajat on sovitettu niin kuin normaaliin tai normaalimpaan tilanteeseen ja nyt koko ajan on sitten lämpimämpiä kesiä ja syksyjä. Se voi olla, että sielläkin pitää tehdä sitten justeerauksia siihen, että milloin metsästetään, että ne on semmoisia aikoja, että käytetään metsästyksessä eläimiä ja eläimiä metsästetään, että se on myöskin eläinten hyvinvoinnin kannalta hyvä asia. Ja sitten poronhoidossa, niin meillähän on ollut vaikeat talvet, jotka osittain johtuu ilmastonmuutoksesta ja me ehdottomasti tarvittaisiin tämmöisiä esimerkiksi Norjan mallin mukaisia välittömiä tukitoimia semmoisena talvina, milloin laitumet jäätyy ja porojen on mahdotonta löytää ruokaa luonnosta, että on kaikenlaisia ideoita. Sitten yksi tämmöinen ajatus, mitä meillä on ollut tutkimukseen liittyen, niin meillä on suuri huoli Utsjoesta, Utsjoen elinvoimasta ja siellä elinmahdollisuuksista ja ollaan mietitty, että voisiko esimerkiksi Kevon tutkimusasemalle kehittää tämmöistä laajempaa ilmastonmuutokseen liittyvää tutkimusta, mikä sitten palvelisi tietenkin meitä itseämme, mutta laajemmin Eurooppaa, koska eihän se ole vaan niin, että saamelaiset on niin kuin haluamassa asioita EUsta, vaan meillä on myöskin mahdollista antaa takaisin. Meillä on ihan ensikäden tietoa, meidän ihmiset liikkuu tuolla tuntureilla ja mailla ja vesillä joka päivä. Meillä on siellä silmät ja korvat ollut vuosikymmeniä. Me nähdään se päivittäisen muutos, mitä siellä tapahtuu. Jos sitä perinteistä tietoa voisi tuoda vielä paremmin tutkimukseen ja ihan EUnkin näiden ilmastotoimien hyödyksi, niin se olisi varmaan hyvä juttu. Sitten mennään kolmanteen kysymykseen ja kolmannen kysymyksen esittää Kaaren Anni-Hetta, joka on myöskin saamelaiskäräjien hallituksen jäsen Vuotsosta ja esittele itsesi ja esitä meidän kolmas kysymys. Ole hyvä. Hei vaan kaikille. Minun nimi tosiaan on Kaaren Anni-Hetta ja olen myös saamelaiskäräjien hallituksen jäsen. Ja no en tiedä kuinka tuttu saamelaisten kotiseutualue teille on, mutta minä olen täältä aivan saamelaisalueen Saamenmaan etelärajalta, eli Vuotson kylästä. Se on semmoinen pieni kylä noiden suurten Tekojärvien, Loka ja Porttipahdan välissä Sodankylän kunnan pohjoisosista. Ja tämä minun kysymys sivuaa tosiaan vähän meidän kolmatta EU-tavoitetta. Eli teidän näkemystä kaivataan siihen, miten EUsta saataisiin paremmin vetoapua saamelaisten kotiseutualueen elinvoimaisuuden kehittämiseksi ja vielä asuttuna pitämiseksi. Kiitos Kaarina. Ja mennään taas samassa järjestyksessä. Keskustan Satu Jaatinen saa aloittaa. Ole hyvä. Kiitos Piritta. Mä vien meidät takaisin 1930-luvulle Yhdysvaltoihin. Tämä New Green Deal, eli vihreä siirtymähän on niin kuin se replika siitä silloin tehdystä New Dealista. Eli silloin oli samaan tapaan kuin meillä 2008 oli vuonna 1929 tapahtunut iso pörssiromahdus. Nykyään sitä kutsuttiin finanssikriisiksi. Ja sen seurauksena sitten oli paljon työttömiä ja maaseutu erityisesti oli huonossa tilanteessa. Ja siellä sitten tämä New Deal, nyt tämä vihreä siirtymä silloin, niin alettiin tekemään investointeja kouluihin, rautateihin, kaikkeen mahdolliseen infrastruktuuriin. Nyt tietysti me tarvitaan vihreää infrastruktuuria ja siihen investoidaan. Mutta samalla, mitä siinä New Dealissa tehtiin Rooseveltin aikaan, niin he investoivat nimenomaan maaseudulle ja tämmöisille alueille, jotka oli tyhjentyneet asukkaista. Tai siellä oli niin kuin sellaista, että se ei pystynyt toimimaan ilman, että sinne tuotiin erikoisapua, niin sinne todellakin investoitiin sitten esimerkiksi korkeakouluja rakennettiin nämä, mitä mainitsin, tämän tutkimuslaitoksen esimerkiksi. Se oli niin kuin suoraan siitä, mitä mä olin ajatellut, että ehdottomasti Lappiin täytyisi tehdä tällaisia tutkimuslaitoksia nimenomaan, koska ollaan sen ilmastonmuutoksen keskellä siellä ensimmäisenä, niin sieltä pitäisi tulla sitä tutkimustietoa ja siellä pystyisi tekemään tällaisia erityisiä ohjelmia niin, että sama kuin mikä on koko EU:ssa maaseudun alueella, 25% ihmisistä asuu siellä semmoisessa tyhjiössä, niin sinne samaan tapaan kuin silloin New Dealin aikaan, niin todellakin paljon investointeja siihen, että miten pystytään auttamaan tätä tilannetta. Yliopistot, yhteistyö
yhteistyötä, mitä nyt tietysti tuossa seuraavassakin kysymyksessä pystytään tekemään. Eli aktivoidaan sitä, mistä todellakin kaikki saa hyötyä. Ja sitten vielä tämä yksi, että koska teillä on se kokemus siitä, että miten eletään yhdessä luonnon kanssa, miten eletään esimerkiksi kierrätystaloutta niin kuin ihan konkreettisesti, niin näiden kaikkien taitojen niin kuin eteenpäin vieminen muuallekin, että pystyttäisiin todellakin vähentämään kulutusta, eikä oltaisi riippuvaisia siitä, että mitä niin kuin tuotetaan, vaan siitä, mitä pystytään luonnon kanssa yhdessä tekemään. Kiitos Satu. Seuraavaksi Annika Sipola kokoomuksesta, ole hyvä. Kiitos. Joo, tämä elinvoimaisuuden kehittäminen ja asuttuna pitäminen erityisesti Lapissa on kyllä minun lempiteema ja tämän asian parissa olen päässyt työskentelemään kyllä ihan Lapin yrittäjissä, että siellä yrittäjyyden edistämistä tehtiin ja sitten me ollaan Lapin ELY-keskuksessa työllisyyttä edistävässä EU-rahoitteisessa hankkeessa, joka projektisuunnittelija ja projektipäällikkö, ja nämä teemat on kyllä tuttuja. No ihan ensimmäiseksi, mitä EU:ssa voitaisiin tehdä, on se, että kun lähdetään yrityksiin liittyvää sääntelyä tekemään, niin tehdään ne niin kuin mikro- ja pk-yritykset edellä, sille, että miten pienet yritykset pystyy sitä säätelyä niin kuin hallitsemaan ja hillitsemään, ja sitten vasta, että miten se vaikuttaa sitten isoihin, että lähdetään niin kuin pienet yritykset edellä. Toinen on Euroopan unionin aluekehitysrahasto, EAKR, mitä Lapin liitto meillä täällä Lapissa myöntää. Sehän on sellainen rahasto, joka edistää työllisyyttä, yrittäjyyttä, elinvoimaa Lapissa, ja sitä hankerahoitustahan paljon käytetään, ja itse olen ollut Lapin yrittäjien kautta useamman tämmöisen hankkeen ohjausryhmän jäsenenä ja päässyt sitten seuraamaan näiden hankkeiden toimintaa, että siellä ihan konkreettisesti tarjotaan yrityksille ja yrittäjille sitten apua ja neuvontaa ja tukea siihen oman elinkeinonsa pyörittämiseen. Ja tähän liittyen sitten, mitä minä justiin perehdyin vähän tähän teemaan ja niin kuin saamelaiskäräjien näkökulmasta, niin minä ymmärsin, että siellä oli sellainen kohta, että kun yleensä jos haetaan hankerahoitusta, niin silloin vaaditaan ehkä niin kuin sellainen organisaatiokumppani, kuka pystyy sitten myös omaa rahoitusta siihen laittamaan, ja saamelaisten kotiseutualueella, mitä minä olen ymmärtänyt ja perehtynyt, että siellä teillä ei ole hirveänä kovin montaa tämmöistä toimijaa, kuka pystyisi sitten niin kuin lähteä hakemaan tätä hankerahoitusta, niin sitten minä just mietin, että olisiko mahdollista sitten lähteä etsimään vaikka sitten muita niin kuin hankekumppaneita, esimerkiksi Pohjois-Lapin alueyhteistyön kuntayhtymähän voisi olla tosi hyvä tässä, ja sitten niin kuin kuntien elinkeinotoimijat, ja kunnathan on tosi aktiivisia kanssa lähtee niin kuin hakemaan hankerahoitusta ja sitä, että omien kuntien alueella sitten on mahdollista tehdä työtä ja yrittää ja sitä kautta sitten pidettyä omat asukkaat siellä kuntien alueella. Että kyllä tämä niin kuin EU-hankerahoitus on semmoinen asia, mitä me Lapissa tosi paljon hyödynnetään. Mehän ollaan Lapissa nettosaajia EUsta, kun muu Suomi taitaa olla nettomaksaja. Ja että sitä kannattaa hyödyntää, ja on sellaista viestiä tullut tuolta viranomaisilta, että sitä hankerahoitusta on tarjolla, että sitä vaan pitää lähteä sitten etsimään ja kohdentaa sitten sille, että sillä on niin kuin myös vaikutusta. No sitten kun puhutaan niin kuin saamelaisten kotiseutualueen elinvoimaisuudesta, niin puhutaan näistä perinteisistä elinkeinoista, mutta paljonhan on sitten matkailua, palvelua ja niin kuin myyntiä ja kaupan alaa, niin sittenhän meillä on vapaa liikkuvuus, matkailu, kyllähän nekin tukee sitä, että pystyy tekemään työtä omassa kodissa ja omalla kotiseutualueella ja asumaan siellä. Ja mitä sitten itse EU-tasolla, niin haluaisin edistää tämmöistä niin kuin pääomamarkkinoita aloitteleville yrittäjille, yksinyrittäjille, mikro- ja pk-yrittäjille. Että itse aloitin oman toiminimen 2019 aikoina, niin siihen sai starttirahaa, mutta muuten aika lailla omalla rahoituksella sitten on toimittu, ja tässä on ollut sitten itse palkkatöissä, mutta nyt ei tässä kevään aikana päätin ennen ehdokkuutta siirtyä sitten toiminimiyrittäjäksi, mutta silleen, että EU vaikka tarjoaisi sitten pääomamarkkinoita aloitteleville yrittäjille, että pystyisi lähteä sitten pyörittämään sitä omaa yritystoimintaa. Ja tämä yleensäkin sitten, kun puhutaan Lappia ja niin kuin saamelaisten kotiseutualuetta asuttuna pitämiseksi, niin
meillähän on Rovaniemellä Lapin yliopisto ja Lapin ammattikorkeakoulu, niin me on erityisen huolissaan siitä, että meiltä valmistuneet lähtee etelään, niin saataisiin pidettyä sitten valmistuneet ja nuoret täällä Lapissa, että se on tosi tärkeä asia. Kiitos Annika. Seuraavaksi Ari Mönttinen kristillisdemokraateista. Ole hyvä. Kiitos Pirita. No Annika on ollut sellaisella näköalapaikalla tuohon hommaan liittyen, että on paha pistää paremmaksi. Mutta haluan muistuttaa silti siitä, että 42% Suomen bruttokansantuotteesta tulee Helsinki-Tampere-Seinäjoki-radan varresta. Ja se kertoo vain siitä, että kuinka suuri merkitys toimivalla infralla on. Joskus 10 vuotta sitten itsekin unelmoin sitä, että kuinka toimiva olisikaan joko Puhkasta Kemijärveltä yhteys sinne Murmanskin rataan tai sieltä Koillismaan kautta päästä Jäämerelle ja saada Suomelle sinne sula satama. No, Venäjä murskasi sen unelman. Kenenkään meidän elinaikana tuskin sellainen haave toteutuu. Mutta meillä silti olisi paljon tehtävää saada näitä ratahankkeita kohennettua Kiirunan kautta, ja Narvikin rata saada kuntoon. Yksi, mikä mun mielestä voisi olla valtavan käyttökelpoinen yhteys, jos me saataisiin eurooppalaisella raideleveydellä rinnakkaisraide Tornion kautta, Kemin kautta vaikka Ouluun saakka tähän nykyiseen rautatiehen, niin se avaisi valtavat mahdollisuudet pohjoisen tavaraviennille etelään rautateitse. Ilman muuta Länsi-Lapin maantieyhteys Käsivarteen pitäisi saada asialliseen kuntoon, niin että se oikeasti vetää, ettei siellä tarvitse henkeä pidättää jokaisen vastaantulijan kohdalla. Nämä on semmoisia isoja EU-tason infrasuunnitelmia, joihin tarvitaan tosiaan EU-tason hartiat niitä ratkaisemaan. Turismista Lapin kohdalla puhutaan. Itse suhtaudun siihen vähän kahtalaisesti. Mä vähän koen, että jo paikkapaikoin Lapin kulutuskestävyys turistien osalta alkaa olla niin kuin siinä rajoilla. Mä luulen, että paikallisesti varsinkin, niin vaikka se tuo elinkeinoa rahaa sinne, niin jos jollain kohti varmaan jotkut paikalliset alkaa kypsyä siihen turistimääriin. Ja Lapin luonto ja kaikkinensa on kovin herkkää ja se ei kestä moninkertaisia turistimääriä tähän asti. Mutta nämä nyt tuli lähinnä mieleen tuon Annikan esityksen jälkeen. Kiitos. Kiitos Ari. Sitten Sara Seppänen perussuomalaisista. Ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Toimin itse Lapin liiton valtuuston puheenjohtajana ja pitkään nähnyt tätä meidän maakunnan kehittymistä ja tilannetta elinvoiman osalta. Ja nythän tällä hetkellä tilanne on se, että Lappi on Suomen talouden veturi. Eli meillä on erittäin voimakkaat kasvunäkymät. Meillä tämä matkailu kasvaa. Ensi talven oikeastaan kaikki majoituspaikat on jo myyty loppuun. Ja ihan taisi olla viime viikolla, kun uutisoitiin siitä, että Rovaniemelle puolen tunnin välein lentää ensi talvena kone. Ja olen aivan eri mieltä nyt edellisen edustajat Möttisen kanssa siitä, että ei missään tapauksessa puhuta enää tai vielä kestävyyden rajoista. Että jos verrataan esimerkiksi tuonne Islantiin, niin meillä on ehkä 1/3 siitä matkailijamääristä. Eli kyllä tänne mahtuu ja tietysti se, että vaikka Rovaniemellä on nämä matkailijamäärät jo isoja, niin se vaatii niin kuin kaupungilta paljon toimenpiteitä sen puolesta, että saadaan niin kuin sujumaan tämä paikallinen eläminen ja tämä matkailu yhdessä. Mutta ehkä jos ylipäätään puhutaan elinvoiman kehittämisestä, niin kyllä meidän pitää voimakkaasti kääntää sitä saantoa sieltä EU-rahoituksista tänne kotimaahan. Tämä löytyy perussuomalaisten ohjelmasta. Ylipäätään en usko hirveästi semmoiseen avustuspolitiikkaan, vaan siihen, että meidän pitää seisoa niin kuin omilla jaloillamme. Mutta se, että me ollaan nettomaksajia ja esimerkiksi jos ajatellaan koheesiorahastoja, niin me maksetaan euroja ja me saadaan sieltä 0,7 takaisin. Ei ole järkevää. Mutta sitten jos puhutaan taas vaikka horisontti-ohjelmasta, niin siellä taas tämän toisinpäin. Eli silloin kun laadulla puhutaan vaikka
vaikka koulutuksen, tutkimuksen kilpailusta, niin Suomi pärjää niissä erittäin hyvin ja me saadaan sillä eurolla takaisin se 1,75 sitten sieltä päin. Tosiaan meillä on Lapissa se vahvuus, että meillä on niin monipuolinen tämä elinkeinorakenne, eli meillä ei keskitytä pelkästään teollisuuteen tai matkailuun, vaan meillä on niin kuin monennäköistä elinkeinoa tässä maakunnassa ja se on ehdottomasti se, millä me pärjätään. Se, että nyt pitää muistaa, että Lapissa on myös erilaisia kuntia, jos ajatellaan itärajaa, niin siellä on kuntia, jotka tarvitsevat aivan samalla tavalla apua kuin mitä, jos puhutaan sitten eteläisemmistä itärajan kunnista, niin meillä on niin kuin hyvin erilaisia alueita myös Lapin sisällä ja totta kai näitä pitää sitten tukea eri tavalla. No sitten vielä ehkä tuohon mitä Möttinen sanoi tuossa edellä, niin ihan samaa mieltä siitä, että Tornio-Kemi-Haaparanta-yhteys, ylipäätään se elämänlanka, joka on VT21 tällä hetkellä tuonne Pohjois-Atlantille, niin se on todella tärkeää saada meidän kuntoon nyt. Eli me nähdään jo nyt, että Itämerellä tapahtuu ja ei todellakaan ole ainakaan semmoista näkymää, että siellä niin kuin rauhallisemmaksi muuttuisi olot ja se, että jos meillä satamat on kiinni tuolla Itämerellä, niin silloin meillä täytyy olla yhteys Pohjois-Atlantin satamiin Norjaan. Ehkä se mielikuva on pitkään ollut se, että jotenkin etelä elättää näitä harvempaa asuttuja maakuntia, niin ei pidä paikkaansa, että jos me ajatellaan Lappia 3% Suomen väestöstä, mutta 10% koko viennistä, niin se Kruunuhaan, Alepan ruoka tai muut tuotteet siellä, niin kyllä se tulee täältä harvaan-asutuilta seuduilta ja se tarkoittaa sitä, että tiet pitää olla kunnossa, yhteydet pitää olla kunnossa ja ne on niitä elinvoimaa tuovia asioita, mutta että ehkä kiteytetysti se, että voimakkaammin pitää tehdä töitä siihen, että saadaan sitä EU-santaa käännettyä tänne Lappiin ja Suomeen ylipäätään voimakkaammin. Kiitos Sara. Seuraavaksi Eeva Biaudet RKP:stä. Ole hyvä. Kiitoksia. Mä ehkä ajattelen vähän eri tavalla tämän EU-hyödyn, että ehkä se ei ole ihan laskettavissa näillä niin kuin euroilla ja verrattavissa, että se on ehkä väliään yksinkertainen yleistys ja on aika luonnollista, että esimerkiksi koheesiorahastosta menee kuitenkin niihin köyhempiin maihin enemmän kuin sit Suomeen. Toisaalta meidän mielestä on myös hyvä, että on just tällaista innovaatiotutkimuksen rahastoa, jossa nimenomaan yritetään löytää niitä parhaimpia ja siinähän me pärjätään hyvin, mutta ehkä sitä niin kuin ei voi ajatella sitä, mutta että mä ajattelen, että tässä oli tosi hyviä puheenvuoroja Annika ihan yleisesti niin kuin pienyrittäjien ja yrittäjyyden ja mä ajattelen myöskin, että yliopiston niin kuin elinvoima ja myös se, että voi opiskella ja sellaista, jossa nimenomaan alkuperäiskansan niin kuin osaamista myös voi kehittää. Mun mielestä alkuperäiskansan oikeuttakin on tärkeää, että pystyy opiskelemaan, tietää, että voi jäädä alueelle. Mä ajattelen, että tällä naisyrittäjyyden korostaminen on ehkä yksi tärkeä, koska on suuri riski, että tytöt opiskelee ja sitten lähtee muualle, ja olisi hyvä saada se resurssi käyttöön nimenomaan käyttämään juuri alueen hyväksi. Varmaan on myöskin takaisinliikettä tosi paljon. Ehkä me voidaan niin kuin EU näiden aluekehitysrahastojen tai eri tutkimusrahastojen, niin ajattelen, että ehkä se olisi tärkeää, että voisi löytää jotain korvamerkittyä, jossa nimenomaan voisi pohtia tätä erityisyyttä, tämän saamelaisalueen ja alkuperäiskansojen niin kuin elinkeinojen erityisyyttä, koska ne kuitenkin on vähän ehkä eri ehdoilla kuin ihan tällaiset suuret kaupalliset, jotka sitten pystyy niin kuin ajattelemaan, että ne suurenee ja sitten vie koko maailmaan niitä tavaroita. Et kysymys on enemmän elintapojen ja siellä pärjäämisen
elinkeinoja, niin mä ajattelin, että olisi ehkä tärkeää jollain tavalla ohjata jotain tiettyjä korvamerkittyjä rahoja tai sitten perustaa sellainen rahasto. Varmaan on toinenkin kysymys, joka on varmaan haaste, on se, että saamelaisalueelta ei välttämättä löydy niin suuria kykyä investoida eri hankkeisiin, vähän riippumatta mistä on kysymys, ja siihen varmaan tarvitaan jollain tavalla jotain tukea, että löytyisi sellaista paikallista, vahvistetaan sitä paikallista kykyä niihin paikallisiin investointiin saamelaisalueilla. Ehkä sellainen uusi asia, joka on tullut nyt tietenkin vähän niin kuin ikävästi tietenkin tämän Venäjä-tilanteen. Mehän puhutaan tosi paljon niin kuin itärajalla asumiseen, mutta ihan yhtä lailla mun mielestä kannattaisi nostaa tätä alkuperäiskansojen mahdollisuuksia ja sen huomioimista näissä EUn eri tukimuodossa. Mutta sen lisäksi tulee vielä tämä turvallisuus, että musta oli tosi mielenkiintoista ja se paikallisosaaminen, se saamelaisten osaaminen ja alueen osaaminen, joka on ihan keskeinen, jos ajattelee esimerkiksi sen alueen turvallisuutta. Ja silloin en ajattele teitä, vaan ajattelen nimenomaan niitä alueita, joissa ei ole teitä. Ja musta oli tosi mielenkiintoista, kun me kävimme siellä tässä Northern Rescue-operaatiossa niin, tutustumassa, niin siellä oli sitten, mun mielestä oli 2 norjalaista Norjan saamelaista, jotka sitten opastivat itse asiassa näitä harjoituksia, että löytämään etenemispaikkoja ja mistä on hyvä kulkea, mistä ei. He tiesivät, millaista se lumi on, missä kestää, missä ei, joka on ihan keskeistä. Se liikkuminen on ihan keskeistä tietenkin tällaiselle puolustusvoimien liikkumisessa tai tällaisissa harjoituksissa. Joten mun mielestä sekin on asia, mitä pitää hyödyntää ja mistä saamelaistenkin pitäisi saada oma hyötynsä. Kiitos Eeva. Me todetaan tässä välissä, että Sara Seppänen perussuomalaista joutui poistumaan nyt meidän paneelista, mutta kiitetään Saraa ja toivotetaan onnea vaaleihin. Jatketaan meidän kierrosta seuraavaksi Viivi Järvelä SDP:stä. Ole hyvä. Kiitoksia kovasti. Mä näen, että tämä kysymys linkittyy aika voimakkaasti tuohon meidän äskeiseen kysymykseen, missä mietittiin sitä perinteisten elinkeinojen sopeutumista, etenkin ilmastonmuutoksen vaikutuksiin. Ja se on tietyllä tavalla se eräänlainen niin kuin strategia siihen, tietyllä tavalla myös niin kuin avainasemassa tässä kysymyksessä, että kuinka me saadaan pidettyä tai kuinka me saataisiin EU:sta vetoapua siihen, että saadaan pidettyä saamelaisalueet asuttuna ja elinvoimaisina. Niin se on siellä yksi niin kuin avaintekijä, mutta mä mietin myös, että EUn ihmisoikeuspolitiikka ja sellainen pitkäjänteinen ihmisoikeuspolitiikka on tässä äärimmäisen tärkeä. Se, että me oikeasti saadaan saamelaisten pysyvä edustusto Euroopan unioniin, jotta saadaan tavallaan voimistettua sitä myös saamelaisten omaa vaikutuskykyä sinne etenkin heitä koskevaan päätöksentekoon. Sitten tässä varsinkin Annikalta tuli tosi hyvä puheenvuoro näistä ihan konkreettisista tukitoimista, eli tästä, mikä liittyy tähän EUn koheesiopolitiikkaan ja aluekehitysrahoitukseen. Ja mä oon myös sitä mieltä, että sinne olisi ehkä tarpeen perustaa joku tämmöinen korvamerkitty osa, mitä voitaisiin käyttää saamelaisten yrittäjien tukemiseen. Ja ehkä tosiaan hieman erilaisilla ehdoilla kuin mitä sieltä tällä hetkellä voi sitä rahaa hakea. Kokonaisuudessaan siis tämäkin on mun mielestä semmoinen kysymys, missä saamelaisten itse tulee saada olla vaikuttamassa näihin keinoihin, koska heillä varmasti on se kaikista niin kuin suurin asiantuntemus siihen, että mitkä on ne tehokkaimmat toimet, mitä juuri saamelaiset haluaa ja mikä olisi kaikista niin kuin toimivimpaa tässä. Eeva Biaudet mainitsi tämän turvallisuuden ja me paljon ollaan puhuttu itärajan turvallisuudesta, mutta myös Lappi, ihan koko Lappi on tietynlaisessa erityisasemassa tämän muuttuneen turvallisuustilanteen takia, koska me ollaan geopoliittisesti äärimmäisen kiinnostava alue. Ja siksi mun mielestä myös koko Lapin turvallisuuden voimistaminen, mihin myös EU voi osallistua, on myös tämän kysymyksen kannalta merkityksellinen asia. Kiitoksia. Kiitos Viivi. Seuraavaksi Minna Minkkinen Vasemmistoliitosta. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Koitan olla tällainen niin eteläpäsmäröimättä tätä kysymystä. Huomasin kyllä, että olen nyt tässä enemmän kuin oppijan roolissa kuin suinkaan niin kertoja asiantuntijan
roolissa teiltä paikallisilta se oikea tieto tulee. Mutta kun on jonkin verran saanut tai joutunut työskentelemään näiden EU-hankerahoitusten kanssa, niin onhan ne sellaisia, että kun sä sen avaat sen lomakkeen, niin hiki alkaa valua, niin kuin, ja sydän tykyttää, että että miten ihmeessä mä saan tämän niin kuin, hoidettua kuntoon, että on niin kuin, huomattavasti vaativampia kuin, niin kuin erityisesti kun katson tietysti sosiaalipuolelta, että se ESR-rahoitus vaikka niin verrattuna niin kuin STEAan tai muuhun, että kyllä siinä varmaan olisi niin kuin perkaamista, ja sitten jos olisi niin, että se vaatimus on isoista yhteistyökumppaneista ja niitä ei niin kuin ole, ja isosta niin kuin omasta pääomasta, mikä on niin kuin yleensä näissä EU-rahoituksessa, niin eihän se silloin tue sitä tavoitetta, että sitten siellä niin kuin saamelaisalueella olisi mahdollista ja sitten niin kuin hakea näitä rahoituksia, ja sitten ne saattaa olla myös, tai ne on aika, joskus myös aika niin kuin suurellisia, ja sitten myös aika pienillä jutuilla voidaan jo saada niin kuin aikaan asioita, niin tässä on hyviä niin kuin esitetty ja sit, aikaisemminkin, ja sitten mietin, että myös sellaista, että niihin Saamen alueelle haettuihin tukiin voisi olla jotain erityishelpotuksia, en tiedä, onko helpotus oikea sana, mutta niin kuin, mahdollisuuksia siihen, että sinne nimenomaan tällä alkuperäiskansojen niin kuin elinkeinon ja kulttuurin ja niin kuin elämän mahdollistaville asioille se olisi niin kuin helpompi hakea. Et jos tavoitellaan sitä niin kuin EU-tasolla, niin sitten pitää myös tosiasiallisesti mahdollistaa se, eikä vaan todeta, että on meillä näitä hankerahoituksia, mitä voi hakea, vaikka et ole yllä näihin, niin kuin, että kun nämä on niin kuin vaativia. Niin, joo, ehdottomasti. Ja kiva kuulla siis, että Lapissa näitä hyvin haetaan, koska ehkä sitten täällä etelässä se viesti on ollut, nyt kun on kiertänyt EU-vaaleissa, että hirvittävän heikosti haetaan ja on niin kuin huonosti osaamista niin kuin hakee EU-rahoitusta, että siinä pitäisi niin kuin meidän petrata, mutta mä luulen, että Lappi voi olla tässä sitten meille eteläläisille niin kuin tiennäyttäjä. Kiitos. Kiitos Minna. Sitten Krista Mikkonen Vihreistä. Ole hyvä. Joo, kiitos tälle, kun viimeisenä pääsee vastaamaan, niin melkein kaikki on jo sanottu. Minusta tässä tuli ihan hyviä ajatuksia ja nimenomaan tietysti niin kuin näiden pienyrittäjien tukeminen ylipäätänsä. Nyt jos mietitään todellakin edellistä kysymystä, mitä pohdittiin ja niitä haasteita ja huolia, mitä Saamenmaalla on niin kuin näiden perinteisten elinkeinojen ylläpidosta ja sitten taas se uhka, että tällaisia teollisen mittakaavan hankkeita on tulossa alueelle, niin miten niiden sijaan pystyttäisiin nimenomaan sitä elinvoimaa vahvistamaan ja vahvistamaan niitä pienyrittäjiä ja niin kuin perinteisiä elinkeinoja, niin se on tietysti iso kysymys. Mä oon itse, mun yksi vaaliteemoista on nimenomaan niin kuin turvallisuus ja tämä itäisen Suomen elinvoiman vahvistaminen, ja se mun ajatuksissa se itäinen Suomi, siis se tulee sieltä Kaakon kulmalta aina Lappiin saakka. Ja nyt jos mietitään tämän muuttunutta turvallisuustilannetta, niin totta kai myös niin kuin Baltian maiden nämä reuna-alueet, Venäjän rajan läheiset alueet, ja mä näen, että EUn pitäisi nyt erityisesti miettiä niitä keinoja tukea sitä elinvoimaa niin kuin näillä alueilla. Silloin kun Iso-Britannia lähti EUsta, eli oli Brexit, niin silloinhan siihen synnytettiin tämmöinen oma tukipakettinsa, joka oli 5 miljardin luokkaa. Ja mä näen, että nyt samantyyppistä tukipakettia tarvittaisiin nyt näiden alueen elinvoiman vahvistamiseen, koska se on turvallisuuskysymys, että alueet säilyy elinvoimaisena. Ja silloinhan se myös tietysti sinne Saamenmaalle tulisi. Koheesiorahat noin yleisesti, mä näen tärkeänä, että EU on nimenomaan vahva aluepoliittinen toimija, ja tässä nyt sitten erityisesti juuri tässä tapauksessa pitäisi miettiä, että miten näitä alueita vahvistetaan. Mä rupesin pohtimaan ja tuossa googlailinkin samalla, että LEADER-rahahan toisaalta on semmoinen niin kuin helppo ja yksinkertainen käyttää, että voisiko olla sitten joku tämmöinen niin kuin LEADER-ryhmiähän tietysti Lapissakin pohjoisessa on useampia, mutta olisiko sitten tarpeen joku tämmöinen niin kuin oma LEADER-rahoitus niin kuin saamelaisten elinkeinon näkökulmasta erikseen, en tiedä, mutta se mulla tuli ainakin mieleen, kun me tuossa aiemmin on puhuttu, että tarvittaisiin tämä
EUn oma niin kuin alkuperäiskansaohjelma, niin tietysti tämän ohjelman rinnalle sitten pitäisi miettiä, että mikä olisi se rahoituskanava, mistä sitten pystyttäisiin niin kuin sitä ohjelmaa toteuttamaan. Ja siinä varmasti tietysti myös se yrittäjyyden tukeminen näillä alueilla, elinvoiman tukeminen näillä alueilla pitäisi olla se mihin sitä rahoitusta sitten voitaisiin suunnata, ja sen ohjelman kautta tietysti nousisi nimenomaan ne keinot sieltä saamelaisten itsensä esittäminä, että mitkä on ne oleellisimmat. Kiitos Krista. Ja tuossa kun Annika Sipola kokoomuksesta sanoi, että tämä elinvoima-asia on yksi hänen lempiaiheita, niin tämä on myöskin minun yksi lempiaiheita, tämä miettiä, että millä tavalla voitaisiin tukea saamelaisalueen elinvoimaa. Olen itse ekonomia tehnyt pitkän uran liike-elämässä ennen tätä toimea. Ja myöskin nyt saamelaiskäräjillä tämä aihe on noussut meillä aivan uudella tavalla esille, että meillä on tullut paljon yrittäjiä ympäri Suomea mukaan saamelaiskäräjän edustajiksi. Ja meidän ajatus on se, että saamelaiskäräjät haluaisi ottaa entistä aktiivisemman roolin myöskin tämän elinvoiman kehittämisessä ja siinä, että saadaan saamelaisalue piettyä asuttuna. Meillähän on paljon kyliä tuossa itärajan pinnassa, Kolttakylät, ja Norjan rajan siellä pinnassa on monia saamelaiskyliä, ja sehän on ihan hirveän tärkeää, että siellä on mahdollista asua, ja kouluissa on lapsia, ja täällä on elämää, ja se kaikki tukee meidän kaikkia kolmea elävää saamen kieltä ja meidän kulttuuria. Ja niitä konkreettisia ideoita, mitä meillä on ollut, niin yksi olisi se, että me tarvittaisiin kyllä semmoisia räätälöityjä kannustimia saamelaiselle yrittäjyydelle, ja semmoisia niin kuin myöskin työtapoja, metodeja, instrumentteja, jotka tukisivat saamelaista yrittäjyyttä ja saamelaisia yrityksiä ja investointeja. Ja me haluttaisiin nimenomaan, että me pystyttäisiin täällä rakentamaan elinvoimaa vähän niin kuin enemmän orgaanisemmin meidän omista lähtökohdista ja meidän omia erityispiirteitä katsoen. Et sen sijaan, että tänne tarvitsisi tuoda niin kuin pakolla meidän päälle, meidän omien elinkeinojen päälle ja meidän maille tämmöisiä niin kuin teollisen mittakaavan hankkeita, vaikkapa tuulivoimateollisuusalueita, niin mieluummin lähdettäisiin rakentamaan sitä täältä meidän oman kulttuurin pohjalta. Ja meillä on ihan valtavasti esimerkiksi mahdollisuuksia, kun meidän alueethan on isoja matkailualueita, tänne tulee paljon vierailijoita, ja kuulen esimerkiksi meidän yrittäjiltä, jotka on matkailussa mukana, niin he kertovat, että nyt turistit hakee tosi spesifejä elämyksiä, ja on valmiita myöskin maksamaan niistä niin kuin ikään kuin tämmöistä lisäarvohintaa. Ja kyllä saamelaiskulttuurin pohjalta olisi mahdollista kehittää tosi paljon tämmöisiä palveluita ja tuotteita ja esimerkiksi meidän puhtaista raaka-aineista. Mutta se ongelma on vähän se, niin kuin tässä monet tunnistikin, että ne monet EU-instrumentit on hirveän byrokraattisia, vaatii näitä erilaisia omarahoitusosuuksia, ja sitten se voi olla iso kynnys, jos haluaisi lähteä pienestä työstämään yrittäjyyttä ja yritystoimintaa, että joutuisi sitten niin kuin kauheasti laittamaan aikaa, että me mieluummin nähtäisiin, että olisi mahdollista meidän itse niin kuin omia yrittäjämme tukea vähän matalammalla kynnyksellä. Toinen ajatus on ollut se, että voisiko meillä olla semmoinen ihan saamelaiskäräjien hallinnoima perinteisten elinkeinojen rahasto, ja siinä olisi ajatuksena nimenomaan se, että perinteisten elinkeinojen pohjalta voitaisiin innovoida ja kehittää uutta, koska vaikka meillä on tosi vahva side tuonne menneisyyteen, meidän perinteisiin, niin meillä on myöskin oikeus tulevaisuuteen ja oikeus kehittyä. Ja me on ihan vakuuttunut, että meillä on tosi paljon semmoista hyödyntämätöntä potentiaalia. Ja sitten meillä on tämmöistä enemmän visiotason asiaa, sitten tämä viimeinen, mitä me ollaan nostettu, että mitä jos Saamenmaalla voisi olla rajat ylittävä talousalue jonakin päivänä. Se hyödyttäisi meitä, saamelaisyhteisöä. Me toimitaan muutenkin koko ajan rajojen yli Norjaan ja Ruotsiin päin, ja myöskin Venäjälle päin ollaan toimittu, nyt valitettavasti se ei ole mahdollista, mutta semmoinen yhteinen talousalue, jossa olisi vähän erilaisia kannustimia ja sääntöjä, niin se kyllä olisi kaikkien hyväksi täällä pohjoisessa. On esimerkiksi erilaisia tullikäytäntöjä, verokäytäntöjä ja sitten näitä rajatyöntekijöiden käytäntöjä, jotka on tosi kankeita ja siis estää täysin esimerkiksi meidän käsityöyrittäjien, kulttuuriyrittäjien toiminnan rajojen yli. Että toki he voivat sitä tehdä, mutta se on valtavan byrokraattista ja kallista etenkin Norjan suuntaan, ja sinne olisi kuitenkin markkinat ja toisinpäin. Niin meillä on niin kuin täällä ihan oma markkina, mitä me ehkä unohdetaan myöskin vähän niin kuin mainostaa tuonne EU:n päin, että tässä olisi paljon ideoita, mitä kannattaisi työstää. Meillä alkaa vähitellen aika loppua, meillä on vielä vartti. Meillä on yksi kysymys, jonka Kaarina-Anni Hetta voisi esittää, ja sitten otetaan tosi lyhyet vastaukset, että ehditään kaikki vastata, niin Kaarina-Anni, ole hyvä.
Joo, kiitos. No tämä seuraava kysymys linkittyy tavallaan noihin edellisiin, mutta nyt käännetäänkin katseet tulevaisuuteen hetkeksi. Eli millaisena näet saamelaisten ja saamelaisten kotiseutualueen aseman EU:ssa 10 vuoden päästä ja miten päästään sinne? Kiitos. Aivan valtavan laaja kysymys, mutta nyt pakotan teidät tiivistämään lyhyet vastaukset. Ja ensimmäisenä Satu Jaatinen keskusta. Kiitokset. Se, mitä äsken kerroit, niin se on sitä tulevaisuutta, jonka mä tahtoisin nähdä. Eli että EU alkaa nähdä todellakin sen arvon, mitä semmoisessa orgaanisessa yritystoiminnassa on. Et se ei ole ainoastaan tuotu isoilla investoinneilla, jotka on täällä tänään ja huomenna jossain muualla, jossa niin kuin kannettu vesi ei kaivossa pysy, vaan että tosiaan sieltä nousee sieltä juurilta semmoista, joka on pysyvää, semmoista, joka on tulevaisuuteen orientoitunut, joka vastaa siihen, mihin on tarvetta, joka on niin kuin täydessä yhteydessä siihen, mikä kasvattaa taloutta, mikä kasvattaa ihmisten hyvinvointia, luonnon hyvinvointia, maailman hyvinvointia. Et mä niin tykkäsin tästä videosta, mä olin kirjoittanut tänne nimenomaan sellaista vähän, että mitä mä en välttämättä haluaisi, niin kuin jos mä katson Lapin kauppakamarin tulevaisuuden visioita Lapista, niin ne ei välttämättä ole niin mulle sellaisia läheisiä kuin mitä tämä. Mutta siinä se, että ollaan yhteydessä tosiaan näihin muihin saamialueisiin, niin sehän on hirveän tärkeää ja hyvää molemmissa visioissa. Kiitos Satu. Sitten Annika Sipola kokoomuksesta. Joo, kiitos. Äskeisen Piritan puheenvuoron innottamana pakko mainostaa minun kaveria ja hänen miehensä uutta yritysideaa Ivalossa. He vie matkailijoita ja turisteja niin porojen luo, koska minun kaverin miehellä on poroja, niin syöttää ja heinittää poroja ja sitten tarkoitus on käydä sitten Inarijärvellä pilkillä. Että juurikin tämä, että näitä perinteisiä elinkeinoja ja kyllä minä uskon, että matkailijat ja turistit myös niitä haluaa kokea, koska miksi ei, koska ne on aivan mahtavia hetkiä elämässä. Ja miten minä visioin saamelaisten ja saamelaisten kotiseutualueen aseman EU-ssa 10 vuoden päästä, niin kyllä minä näen, että Lapin saamelaisten kotiseutualue ja arktinen alue, niin niiden merkitys tulee korostumaan ja kasvamaan entistä enemmän tulevaisuudessa. Ja minun mielestä olisi sitten hienoa, että pystyttäisiin sitten erityisesti Lapissa tekemään entistä enemmän yhteistyötä saamelaiskäräjien kanssa ja saamelaisten kanssa, että meillä on minä näen, että meillä on paljon yhteisiä intressejä ja käytäisiin avointa vuoropuhelua ja keskustelua ja myös sitten tämmöisessä Lapin edunvalvonnassa juurikin näistä, kun puhutaan isoista investoinneista ja kaivoksista sun muista, niin ehdottomasti käydään sitä keskustelua ja itsekin olen sitä mieltä, että saamelaisten kotiseutualueelle ei kuulu kaivokset, että löydettäisiin sitten ne yhteneväiset tavoitteet ja teemat, erityisesti Lapin elinvoiman pitämisessä yllä. Kiitos. Ja täytyy sanoa, että vielä hetki aikaa tässä, niin kiitos tästä siis paneelista ja tosi paljon päässyt oppimaan teiltä kokeneilta muilta poliitikoilta, että tosi mahtavaa on päässä kuulla teidän ajatuksia tästä asiasta. Kiitos Annika. Sitten Ari Mönttinen kristillisdemokraateista. Ollaanko me menetetty yhteys sinne? Ari, kuuletko meitä? Kuva ainakin pysähtynyt paikalle, että eikä ääntäkään taida kuulua, niin teknistä yhteyden paranemista odotellessa, niin otetaan sitten Eeva Biaudet RKP:stä. Kiitos. Kiitos. Munkin sanoo, että tosi paljon kiitoksia teidän puheenvuoroista ja myöskin käräjien puheenjohtajalle Pirita Näkkäläjärvelle. Tosi paljon tärkeää informaatiota on tullut. Aina oppii, vaikka onkin vanha. Tosi hienoa, että olet järjestäneet. No, ehkä mä nyt vähän visioin näin myönteisesti. Ajattelen, että mä näen, että kunhan nyt me vihdoin saadaan tämä käräjälaki hyväksyttä, niin saamelaiskäräjät pystyy myös enemmänkin antamaan aikaa ja voimia nimenomaan tällaisten tulevaisuuden kehittämiseen ja
ja elinkeinojen kehittämiseen. Mun mielestä se on valtavan hieno asia, jotta voisi olla niin kuin vaihtoehtoisia niin kuin ajatuksia juuri siitä, että mikä se olisi tärkeää. Mä ajattelen myös, että 10 vuoden kuluttua niin itse asiassa myös EU:ssa me ollaan niin kuin vielä parempia niin kuin ymmärtämään luonnon ja kestävyyden ja moninaisuuden arvoja, ja ollaan ylpeitä siitä, että meidän alkuperäiskansat elää ja heidän kielistään ja kulttuuristaan, ja löydetään niillekin, että ei pelkästään niin kuin elämässä säilymiselle, vaan myös sille, että se voi kukoistaa ja että se on niin kuin rikkaus meille kaikille. Niin mä luulen, että me löydetään siitä enemmän. Arktiset alueet tulee varmasti olemaan kiinnostuksen keskipisteenä tosi kauan, ja siinä on tietenkin keskeistä, että saamelaiskäräjät ja neuvosto voi olla mukana juuri näin, kun on sanottu, niin meillä on rakenteet, joilla se sujuu luonnollisesti, ja sillä rakenteella on sitten voimavaroja. Kiitoksia. Kiitos Eeva. Seuraavaksi Viivi Järvelä SDP:stä. Ole hyvä. Joo, kiitoksia paljon. Mäkin visioin vähän silleen niin kuin positiivisesti. Nyt eletään 2024 eli 2034. Mä toivon, että ilmastonmuutoksen vaikutuksia on kyetty hillitsemään voimakkaasti. Me ollaan tehty sillä saralla Euroopan unionina kunnianhimoista työtä ja ollaan kyetty onnistumaan myös siinä työssä. Ja mä myös toivon, että työ sopeutumiseksi näihin vaikutuksiin on siinä vaiheessa jo pitkällä. Meillä on oikeasti se strategia olemassa ja me ollaan toteuttamassa niitä toimia sen saavuttamiseksi. Sitten mä myös toivon, että 10 vuoden päästä saamelaisten asema ja oikeudet on turvattu sekä kansallisesti että myös EU-tasolla paremmin kuin tällä hetkellä. Heillä esimerkiksi he on päässyt vaikuttamaan tähän saamelaiskäräjälakiuudistukseen ja se on mennyt läpi saamelaisten itse toivomalla, voimakkaasti saamelaisten itse toivomalla tavalla. Toivon, että se saadaan uudistettua tällä tavalla. Ja sitten mä myös toivon, että ollaan saatu sinne EU-hun pysyvä edustusto saamelaisille, ja mikä ehkä liittyy myös voimakkaasti saamelaisten asemaan ja oikeuksiin, niin mä toivon, että EU:ssa me kokonaisuudessaan kyetään näkemään luonto myös enemmän itseisarvona ja itsessään arvokkaana. Nykyään musta tuntuu, että aika voimakkaasti vielä katsotaan semmoisten niin kuin eurokuvalinssien läpi luontoa, mutta enenevissä määrin me ollaan liikuttu siihen suuntaan, että nähdään myös luonto itsessään arvokkaana. Kiitos. Kiitos Viivi. Sitten me saatiin Ari Menttinen kristillisdemokraateista takaisin linjalle. Kuulitko kysymyksen vai otetaanko se uusiksi ennen kuin saat vastata? Nyt jälleen on kuva riisannut. Eli otetaan Krista Mikkonen vihreistä ja koetaan sitten saada Arin vastaus. Krista, ole hyvä. Joo, kiitos. Mä kanssa haluan ajatella tämän positiivisen kautta, että vuonna 2034 niin meillä on elävä alkuperäiskansa, joka myös niin kuin EU on hyvin vahvasti tukee ja ymmärtää sen arvon. Ja tämä alkuperäiskansa-ohjelma on niin kuin luotu ja sitä toimeenpannaan vahvasti. Meillä kotimaassa tietysti saamelaiskäräjälaki on vihdoin saatu, se on näitä nykyisen hallituksen harvoja hyviä lupauksia, mitä on annettu, ja tietysti mä näen myös samalla tavalla kuin Eva siinä, että se myös ihan eri tavalla sitten myös vapauttaa saamelaisten ja käräjien voimavaroja tekemään niin tätä kaikkea kehittämistyötä ihan eri tavalla. Mä ajattelen, että silloin vuonna 2034 siis Suomihan on jo hyvin lähellä hiilineutraalisuuttaan omilla toimillaan, mutta tietysti EU on tehnyt vahvaa työtä globaalisti päästöjen vähentämiseksi, mutta kyllä se sopeutumistoimet on ollut, niin kuin niitä tarvitaan ja ne onneksi on jo silloin niin kuin pitkällä. Ne haastaa silti saamelaisalueen ja saamelaisten alkuperäiselinkeinoja, koska ilmasto on jo muuttunut paljon vuonna 1934 niin kuin tähän päivään mennessä, mutta toisaalta myös näistä vanhoista perinteistä lähtevää uudenlaista yritystoimintaa on pystytty luomaan alueelle, ja siinä mielessä niin kuin tämmöinen elävä kulttuuri kukoistaa. Ja
vanhat luonnontilaiset metsät on tietysti suojeltu ja sitten poronhoitoalueella metsätaloutta muutoinkin niin kuin, harjoitetaan nykyistä paljon kestävämmin ja nimenomaan niin kuin poronhoidon tarpeet edellä. Kiitos Krista. Ja näyttää, että me ei edelleenkään saa Ariin yhteyttä, niin nyt ei välttämättä valitettavasti kuulla kristillisdemokraattien edustajan vastausta tähän, mutta tässä vaiheessa niin haluan kyllä kiittää teitä kaikkia. Anteeksi, minä olen Minnan unohtanut välistä, kun sekoilin tässä näiden yhteyksien kanssa. Kyllä, Minna Minkkinen Vasemmistoliitosta. Ole hyvä. Ja sitten Ari laittoi viestiä, että kuulee ainakin, niin yrittää saada vielä Ariikin sitten. Ole hyvä Minna ensin. Kiitos puheenjohtaja. Näillä helteillä voi puhelimet niin kuumeta niin paljon, että jos Ari on puhelimella, niin se on varmaan kuumennut. Mutta mä visioin lyhyestä virsi kaunis niin, että me suomalaiset ymmärrämme ja kunnioitamme saamelaisia ja saamelaista ja alkuperäiskansoja. Me ollaan purettu kolonialismia niin rakenteista kuin asenteista. Olin kysymyksen, joo, se visio. Jatka vaan Minna, otetaan sitten Ari. Joo. Me ollaan purettu sitä kolonialismia niin rakenteista kuin asenteista, ja miten me siihen päädytään, niin on tietysti ensimmäinen se, että me saadaan se edustusto sinne Brysseliin ja sitten sitä kautta se oma meppi teille. Kiitos. Kiitos. Ja sitten kysytään, kuuleeko Ari meitä? Ainakin kuva näyttäisi nyt toimivan. Ole hyvä. Linja. Saatko Pasi Aikio, meidän tekninen tuki, avattua Ari Mänttisen linjan, niin kuullaan vielä kristillisdemokraattien visio 10 vuoden päähän. Arilla näyttää kuva edelleen olevan ihan jäätynyt, ilmeisesti yhteys ei toimi. Okei, no niin. Meillä sitten aina kun yritämme, niin just siinä kohtaa tulee se tekninen häiriö, mutta ehkä me tehdään sillä tavalla, että me voidaan vaikka jollakin tavalla lisätä sitten kirjallisesti sinne postaukseen Ari Mänttisen. Nyt Ari-kuva taas liikkuu. Kuuletko meitä, Ari Mänttinen, ja haluatko vastata tähän visiokysymykseen vielä? Meidän ääni ei kuulu sinne. No, me emme voi nyt sitten näille teknisille ongelmille mitään, niin aletaan vetämään yhteen ja kiitän teitä tosi paljon kaikkia, että olitte mukana ja kyllä se siltä vaikuttaa, että kun liikutaan tällä tasolla politiikassa, niin kyllä niitä yhdistäviä tekijöitä on paljon enemmän kuin niitä, mitkä vaikkapa niin kuin aiheuttaa eri puraa tai minkäänlaista polarisaatiota. Että luulen, että EU-tasolla meillä on varmasti paljon yhteistä tekemistä ja toivon, että kaikkien puolueiden kanssa, ne jotka oli tässä paikalla ja jotka ei päässeet, niin yhteistyö jatkuu. Ja ehkä viimeisenä ajatuksena jätän semmoisen, että tässä oli puhetta esimerkiksi arktisesta alueesta ja sitten tietenkin meidän kannalta, jos mietitään saamelaisaluetta ja Saamenmaata kokonaisuudessaan, niin on aina hyvä muistaa, että mitä tahansa taloudellista toimeliaisuutta tai hankkeita suunnitellaan arktiselle alueelle ja pohjoiseen, niin se on aina alkuperäiskansojen maata. Ja silloin on hyvä ja pitää ottaa huomioon suunnittelussa free, prior and informed consent periaate, eli tämä vapaa tietoon perustuva ennakkosuostumus. Ja mitä aikaisemmassa vaiheessa esimerkiksi saamelaisten osalta saamelaisten virallinen edustaja saamelaiskäräjät otetaan mukaan suunnitteluun ja pohtimiseen, niin sitä parempia ne lopputulokset sitten on. Ja parhaassa tapauksessa saadaan yhdessä etittyä vaikka paikat investoinneille tai sovittua niistä raameista, joissa näitä asioita voidaan kehittää. Niin sen ajatuksen ehkä jätän nyt sitten kaikille pohdittavaksi. Mutta kiitos tosiaan kaikille, tosi paljon onnea vaaleihin teille kaikille ja muistutelkaa kaikki, jotka olette olleet tätä katsomassa, niin muistakaa itse käydä ensinnäkin äänestämässä ja muistutelkaa kaikkia ystäviä ja sukulaisia, että käykää äänestämässä. Nämä on tärkeät vaalit, ei vain meille saamelaisille, vaan Suomelle ja koko pohjoiselle. Niin siinä mielessä on tärkeää, että Suomen ja pohjoisen ääni kuuluu EU:ssa tosi hyvin ja vahvasti. Ja onnea vaaleihin kaikille ja kiitos vielä kerran.